Hei ja tervetuloa meidän näkyvyys- ja kohtaaminen koulutukseen. Käydään tässä vähän näkyvyyttä, miten sitä voi hyödyntää somessa ja minkälaisia työkaluja siihen on ja mitä on hyvä huomioida siinä. Ja sitten myös yleisötapahtumissa, miten siihen valmistautua ja minkälainen sitten semmoinen hyvä ja positiivinen kohtaaminen paikan päällä on. Kouluttamassa on tänään minä, Mirkka von Bremer-Rahunen. Minä olen Savonian ammattikorkeakoulussa monimuoto-opiskelijana, palvelumuotoilua ja toisen vuoden opiskelija. Joo, ja minä olen Heidi Salmela ja myöskin Savoniassa palvelumuotoilua, mutta opiskelen 3. vuodella. Ja tässä on vähän tätä meidän koulutuksen sisältöä ihan tälleen lyhyesti. Eli esitellään tämä koulutus, että miksi me tämä tehdään. Sitten vähän siitä, että miten me ollaan tämä rakennettu, että miten tämä etenee. No sitten tulee tämä rakenne, eli me ollaan mietitty tämä silleen, että yhdistyksenä olette menossa tapahtumaan tai tapahtumiin, messuille, muuhun tämmöiseen vastaavaan tilaisuuteen, niin mitä olisi hyvä ottaa huomioon ennen kuin sinne tapahtumaan menee, mitä sen aikana ja entä sitten jälkeen. Ja loppuun meillä on sitten tämmöinen palvelupolku tiivistelmä tästä koko koulutuksesta. Käydään sitten tiivistetysti vielä kaikki koulutusmatsku lävite ja loppuun on sitten myös mainittu lähteitä, että mitä ollaan käytetty meidän oma ammattitaidon ja tiedon lisäksi. Joo, eli sitten tässä koulutuksessa tarjotaan yhdistyksille tukea siihen näkyvyyteen ja viestintään ja sen kehittämiseen ja varsinkin seuraavilla osa-alueilla, että miten yhdistys voi tuoda itseään esiin messuilla, toritapahtumissa, järjestötoreilla, mitä nyt on erilaisia yleisötapahtumia. Ja markkinointimateriaalin visuaalinen ilme ja saavutettavuus, niin siihen paneudutaan aika intensiivisesti, että mitä se tarkoittaa ja miten sitä voi hyödyntää ja mitä kannattaa muistaa. Sitten myös käydään tekoälyn hyödyntämistä järjestötyössä ja myös sitä, että mitä siinä on hyvä ottaa huomioon. Sitten minkälaista markkinointia eri kanavissa on ja miten sitä voi käyttää ja varsinkin se sosiaalinen media ja verkkosivut ovat tässä sitten se pääpainopiste. Ja yhdistyksen toiminnan ja hyödyn esiin tuominen selkeästi ja vaikuttavasti. Eli minkälaisia asioita sitten tässä kannattaa ottaa huomioon, niin nämä on ne meidän koulutuksen pääpainopisteet tänään. Joo, ja tämä koulutus me ollaan tosissaan rakennettu, niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsin, niin sillä ajatuksella, että yhdistyksenä olette menossa johonkin tapahtumaan, ja mitä just otetaan huomioon ennen sitä, sen aikana ja sen jälkeen. Ja me käydään näissä jokaisessa osiossa sellaisia asioita läpi, että mitä silloin olisi hyvä miettiä, tehdä, ottaa niin kuin huomioon. Ja annetaan tosi paljon kyllä vinkkejä ja neuvoja siihen, että miten se teidän yhdistys saisi niin kuin ihan parhaimman mahdollisemman hyödyn sinne messuille osallistumisesta ja myöskin silleen eri näkökulmista. Ja nyt lähdetään siihen ennen tapahtumaa-osioon. Eli tässä osiossa me käydään läpi sitä ihan alkuun vähän tekoälyä. Halutaan tuoda sitä ajatusta, että sitäkin voisi hyödyntää tässä tota, järjestötyössä ja millä tavalla sitä voisi hyödyntää, miten se voisi olla apuna. Ja käydään sitten myös tämä markkinointi- ja mainontapuoli läpi, eli miten kannattaisi se mainostaminen ja markkinointi hoitaa. Sitten käydään saavutettavaa viestintää lävitse, mikä on niin kuin saavutettavaa viestintä ja miksi kannattaa kiinnittää siihen huomiota. Ja käydään myös sit tapahtumapaikkaa, standia ja vähän sit esittelijöitä, eli sit siellä niin kuin myös ihan fyysisesti sinne paikan päälle, eli mitä kannattaa siinä ottaa sit huomioon ennen kuin mennään sinne tapahtumaan. Mutta lähdetään liikkeelle nyt tästä tekoälyn hyödyntämisestä järjestötyössä, eli mitä tällä tekoälyllä voisi sitten niin kuin tehdä tai miten se voisi olla apuna. Mutta lähdetään ihan eka liikkeelle siitä, että jos nyt tekoäly on tosi uusi asia, on ehkä vaan kuullut sen sanana, mutta ei sen enempää, niin mikä on tekoäly? Niin mä lähdin
lähestymään tätä teemaa sillä tavalla, että mä kysyin itse tekoälyltä. Eli ChatGPT on yksi tekoälyistä, varmasti se ehkä sanoisin, että tunnetuin, suosituin tai suosituimmasta päästä ainakin. Niin kysyin ChatGPTltä, että miten niin kun sanoisit, että mikä on tekoäly? Että annan niin semmoinen napakka ja selkeä vastaus. Niin ChatGPT antoi sitten tämmöisen vastauksen, että tekoäly on teknologia, joka mahdollistaa kodeinen oppimisen, ajattelun ja ongelmanratkaisun ihmisen tavoin. Se toimii käsittelemällä suuria määriä dataa ja tekemällä päätöksiä matemaattisten mallien eli algoritmien avulla. Ja tämä kyllä mun mielestä tämän niin kuin selkeämmin oikeastaan ei ehkä voi tekoälyn niin kuin toimintaa kuvata, että näinhän se toimii justiinsa. Ja tekoälyjähän on tällä hetkellä kyllä siis todella paljon erilaisia, niitä tulee myöskin koko ajan lisää. Mutta halusin niin kuin tähän tuoda, että jos nyt just tekoälyt on ihan uusi juttu, niin ihan tämmöiset niin kuin yleiset tekoälyt, mihin niin kuin voisi lähteä tutustumaan. Ja myös niin kuin suosittelen, että kannattaa lähteä tutustumaan. Että näistä voi oikeasti olla apua, vaikka voi tuntuakin vähän silleen jopa pelottavaltakin aloittaa käyttää tekoälyä, mutta suosittelen kyllä kokeilemaan. Että ChatGPT on varmasti se yleisin. Google Gemini on sitten, jos on esim. Googlen tunnukset, niin se taitaa olla jo automaatiolla mukana. Sitten on, jos on vaikka Office 365-paketti, niin sitten Microsoft Copilot on myös aika hyvä. Ja esimerkiksi kaikilla näillä voi luoda, muokata tai kääntää tekstiä eri kielille, tuottaa kuvia. Tässä on vähän vaihteluita, että esim. ChatGPT:llä on päiväkohtainen rajoite kuvien tekemiseen, että se vaihtelee sen perusteella, että paljonko sillä tekoälyllä on käyttäjiä. Ja esimerkiksi tähän koulutukseen yritin tehdä tekoälyllä kuvamateriaalia, niin sitten eka kuva taisi tulla silleen niin kuin muutamissa minuuteissa, mutta se ei sitten ollut semmoinen, mitä mä halusin käyttää, että se jäi sitten pois. Mutta sitten mä muistaakseni pyysin sitä muokkaamaan, kun siis tekoälylle jää muistiin kaikki se, että mitä sen kanssa niin kuin keskustelee, niin sitten mä palasin joskus myöhemmin asiaan ja pyysin, että no voitko tehdä tästä kuvasta tämmöisen version. Niin mä taisin ootella yli puoli tuntia, sitten mä luovutin, että mä en jaksanut enää odottaa, eli siinä on tosi isoja eroja, että jos on niin kuin hurjan paljon käyttäjiä samaan aikaan, se sitten niin kuin siinä tulee joku semmoinen teksti, että tällä hetkellä käyttäjiä paljon ja voi kestää, niin että näissä vaihtelee, sitten joillekin tulee paljon nopeammin ja näin, mutta tietääkseni ChatGPT on ainut näistä kolmesta, jolla on se päiväkohtainen rajoitus, mutta sekin voi niin kuin vaihella. Mutta kyllä niin kuin kuvia pystyy kuitenkin tuottamaan. Ja kaikista näistä on ilmainen ja maksullinen versio. Ilmaisella pärjää aivan hyvin. En ainakaan itse koe tällä hetkellä, että tarvitsisi niin kuin maksaa tekoälyn käytöstä. Että ilmaisversioilla pärjää oikein hyvin. Ja näillä tosissaan voidaan säästää esim. Aikaa joissain tehtävissä, käydään vähän myöhemmin. Mä oon vähän tehnyt semmoista idealistaa, että mihin kaikkeen voisi hyödyntää tekoälyä. Ja esimerkiksi ideoinnissa, että jos vaikka somemainostakin miettii tai vaikka siihen kuvatekstiä, niin aika kiva tapa ideoida niin tekoälyn kanssa vaikka sitä kuvatekstiä ja sen sisältöä. Ja sitten kun puhutaan tekoälystä, niin puhutaan promptista. Ja mikä se prompti sitten niin kuin on? Niin sehän on siis suomeksi ihan kehote. Ja se on tekstimuotoinen ohjekysymys, jonka käyttäjänä annat sille tekoälylle. Ja se ohjaa tosi paljon sitä vastausta, mikä sieltä tulee, tai tehtävää, minkä pyydät tekemään. Ja se kehotteen selkeys ja tarkkuus vaikuttaa ihan tosi paljon siihen lopputulokseen. Et sen takia käydään kohta läpi, että mikä on hyvä niin kuin kehote, niin sit siellä niin kuin tulee enemmän tietoa siitä, että miten sitä voisi niin kuin tarkentaa, että saisi semmoista sisältöä,
niin kuin aika lailla heti, kun tekoälyltä jotain pyytää. Ja tässä kohdassa on hyvä mainita, että sen kehotteen voi tehdä, mä en tiedä mikä nyt olisi oikea termi, jatkuvana kehotteena ehkä. Eli tekoäly muistaa koko ajan ne peruskehotteet, mitkä sä sinne annat. Ja tämä helpottaa sitä, että se tekoälyn tuottama materiaali pysyy aika yhtenäisenä koko ajan. Eli jos vaikka yhdistyksen materiaaleja haluat tuottaa, niin esimerkiksi tuoda sinne tekoälyn jatkuvaan kehotteeseen sit niitä asioita, mitä haluaa, niin kuin vaikka minkälaista viestin sävytyyliä, onko se ystävällinen ja kuvamaailmaa, onko se vaikka pehmeä ja semmoisia pehmeitä sävyjä enemmän, niin nämä voi tehdä silleen jatkuvana kehotteena. Ja nämä löytyy sieltä ChatGPT:ltä kohdasta, kun menee asetuksiin. Sitten siinä on aika lailla, oliko jopa toisena kohtana sitten tämä yksilöinti, ja sieltä löytyy mukautetut ohjeet. Ja sieltä aukeaa semmoinen vähän niin kuin lomakkeen näköinen, ja sitten sinne kysyy siellä erilaisia kysymyksiä, ja niihin kun rupeaa vastailemaan, niin ne sitten pysyy niin kuin jatkuvasti käytössä. Mutta tekoälyä voi myös sit käyttää silleen, että jos nämä tekee nämä jatkuvat kehotteet ja kysyy vaikka ihan johonkin muuhun asiaan, niin sitten sieltä pystyy täppää sen pois päältä siksi aikaa, että jos haluaa sitten jotain muunlaista sisältöä kuin sitten mitä ne jatkuvat kehotteet on. Mutta sitten, että millainen nyt on se hyvä kehote, niin pituushan vaihtelee muutamasta lauseesta useaan lauseeseen, mutta sehän riippuu tosi paljon siitä, että mikä se on se pyydettävä asia, että kuinka paljon siihen tarvii niitä tarkennuksia niin sanotusti. Ja sen olisi hyvä olla mahdollisimman tarkka kysymys tai ohjenuora. Se auttaa siihen, että se tekoäly oikeasti ymmärtää, että mitä sä haluat sen tuottavan ja mistä on niin kuin kyse. Ja hyvä sisältää niitä tarkennuksia, että jos on joku tosi vaikka selkeä suunta, asia, toive, niin kaikki kannattaa tekoälylle esittää. Ja voi myös niin kuin niitä rajoitteita tai semmoisia niin kuin ns. Jopa vaatimuksia, että vaikka se tekstin toivottu sävy, että onko se vaikka tosi semmoinen asiallinen, vaikka asiantuntijatyylinen, vai onko se ystävällinen, vähän kuin ystävälle kirjoittaisi. Sitten voi tekstin pituutta, se on tosi simppelin, kun pyytää sitten vaikka, että hei, haluan tämmöisen vaikka somekuvatekstin, tee selkeä, napakka, lyhyt kuvateksti tästä niin kuin aiheesta, niin sieltä tulee sen jälkeen selkeä, napakka, lyhyt teksti tästä aiheesta. Et se on tosi siinä mielessä selkeä käyttää. Ja tai sitten esim. Kuvamaailma on yksi, että haluaako vaikka just pehmeät sävyjä, vähän kirkkaampia sävyjä. Sitten voi pyytää vaikka, jos vaikka haluaisi jonkun, että on vaikka joku tapahtuma vaikka luonnossa ja siitä halutaan semmoinen kuvituskuva someen, niin sitten voi pyytää vaikka, että onko se keskipäivällä, onko se auringonlaskun aikaan, eli se muokkaa sitä kuvaa kyllä aina sen mukaan niitä niin kuin värisävyjä ja tunnelmaa, että mitä siltä niin kuin pyytää. Ja tekoälylle voi myös antaa roolin, esimerkiksi jos on tekemässä koulutusta tai jotain muuta semmoista, niin voi pyytää, että hei, olen asiantuntija tässä aiheessa, on tekemässä koulutusta, niin tuotatko materiaalit tällaisella niin kuin, koko ajan, mitä niin kuin pyytää, on mahdollista. Tai sitten jos vaikka just on jotain tekemässä semmoista materiaalia, mikä olisi vähän niin kuin ystävälle menossa, vaikka someen, mutta halutaan tosi semmoinen läheinen, ystävällinen sävy niihin, niin sitten voi pyytää, että hei, että voitko tehdä nämä materiaalit niin kuin olisin kirjoittamassa ne ystävälle. Eli tosi semmoisilla selkeillä, hyvillä kehotteilla niin pystyy kokeilemaan, niin se on aika kiva, koska sitten voi myös kokeilla, pyytääkin ihan eri tyylistä. Ja yleensä tekoäly, esim. ChatGPT tekee sen, että kun se on laatinut sen tekstin, niin sitten sinne tulee, että haluatko tämän eri sävyllä, eri roolilla, eli se kyselee sitten jo. Niin niitähän voi kokeilla ja sitten vähän näkee, että olisiko niin kuin mikä suunta vaikka semmoinen, mistä niin kuin sitten tykkää. Ja voi myös esimerkiksi, kun kuvamateriaalia tekee, tai vaikka pyytää tekee jonkun some-kuvituskuvan, niin voi käyttää jotain, sinne voi ladata tiedostoja, kuvia,
kun on kirjautunut siihen niin kuin sisälle, siihen tekoälyyn, niin sitten voi vaikka laittaa sinne yhden esimerkkikuvan ja pyytää, että hei, tämä on se tyyli, mitä mä haluan. Ja sitten se alkaa niin kuin luomaan sen esimerkin pohjalta niitä ehdotuksia. Ja tietenkin yksi todella hyvä asia on muistaa, että älä koskaan syötä tekoälylle mitään arkaluontoista tai salassa pidettävää, koska yleensä kaikki materiaali, mitä sinne syötetään, niin ne voi päätyä tekoälyn käyttöön. Eli sen takia on hyvä muistaa se, että ei mitään semmoista, mitä ei passaa julkisuuteen laittaa. Ja tässä nyt on sitten tehnyt tätä tämmöistä pientä listaa, vähän niin kuin ajatuksen poikasta ideointia siitä, että mihin tekoälyä voisi käyttää, kun puhutaan kuvamateriaalin teosta. Niin tekoälyllähän voi tehdä tosi laajasti, eli niin kuin kuvitukset, kuvat, osaa tehdä myös julisteita. Sitten voi vaikka pompotella ajatuksia tekoälyn kanssa siitä, että jos vaikka haluaisi freesata yhdistyksen ilmettä, niin mitä värejä, fontteja, mahdollisesti jopa logoluonnoksia voisi olla. Sitten esimerkiksi erilaisia visuaalisia koosteita toimintaraporteista, jäsenmääristä, tämmöisiä niin kuin infograafityylisiä. Tai sitten voi niin kuin esimerkiksi, jos on tekemässä jonkun esityksen ja vähän miettiä, että no minkälainen pohja nyt on, miten mä voisin tätä aihetta niin kuin lähteä rakentamaan esitysmuotoon, niin tekoälyltähän voi kysyä, että hei, mulla on tämä aihe, tämmöistä sisältöä tulossa, että luotko niin valmiin tämmöisen esityspohjan. Niin sieltä melko varmasti jo tuleekin valmis esityspohja, mitä sitten voi lähteä ideoimaan. Eli haluan painottaa, että näihin ei tarvita mitään graafista osaamista, vaan se tekoäly on nimenomaan siinä apuna, että voi vaikka ideoida tekoälyn kanssa. Yleensä sieltä tulee tosi hyviä ajatuksia, mitä ei välttämättä itse tulisi ajateltua. Että voi jättää siihen, työstää loppuun asti itse, tai sitten jopa työstää tekoälyn kanssa valmiiksi asti. Että tapoja on tosi monia. Ja taas tekstimateriaalin tekoon, niin just nämä kuvatekstit, tosi hyvä. Otsikot, sloganit, iskulauseet osaa tosi hyvin niin kuin lyhentää, kun kirjoittaa sinne sen, että mikä se pohja on, mistä sen haluaa sen iskulauseen vaikka tehdä. Mahdollisuus myös esityslistoja, pöytäkirjat, muistiot onnistuu. Microsoft Copilot osaa vetää yhteen Teams-kokouksia, vaikka sähköpostiketjuja tai pitkiä dokumentteja, tehdä niistä vaikka tiivistelmän. Sitten voi tekoälyn avulla vaikka miettiä jäsenkirjeeseenkin sisältöä ihan hyvin, tai ylipäätään niin kuin parantaa ja selkiyttää ja tiivistää tekstiä. Eli jos on vähän semmoinen epävarma olo, että on vaikka tekemässä just jonkun vaikka infotekstin jostain asiasta, ja on ajatellut, että tämä vastaa nyt tähän kysymykseen, niin tekoälyltä voi kysyä, että hei, vastaako tämä teksti nyt tähän kysymykseen? Ja sitten sieltä tulee vastaus, että vastaako, tai miten sitä tekstiä voisi pikkasen muuttaa, että se vastaisi niin kuin paremmin siihen johonkin kysymykseen, että jos on joku vaikka infotyylinen teksti. Niin tosi siis laajasti pystyy kyllä erilaista tekoälyllä tekemään. Ja tietenkin siis tekstin kääntäminen eri kielille, niin onhan se vähän nopeampaa sitten kuin esimerkiksi Google-kääntäjällä tai jollain muulla, että sitten sinne voi lyödä aika pitkänkin tekstin ja se pyöräyttää sen sitten vaikka englanniksi. Mutta kannattaa aina muistaa se, että se teksti kannattaa myös aina oikulukea ja tarkistaa itse, että siellä ei ole mitään virheellistä tai väärää tietoa, että kuitenkin tekoäly on aina tekoäly, niin sitten muistaa myös tarkistaa ne tekstit, mitä se tuottaa. Mutta ainakin itse olen kokenut, että on kyllä ollut hyvin kätevä semmoiseen, varsinkin niin kuin ehkä siihen ideointiin ja just siihen, että millä tavalla niin kuin tekstiä luo ja miten sen saa selkeäksi, niin on ollut tosi kätevä apu. Mutta sitten olisi meidän seuraava aihe, eli mennään sinne mainonnan ja markkinoinnin puolelle. Joo, eli kannattaa ennen kuin lähtee minnekään tapahtumiin, niin, ja ehkä ylipäätänsäkin, niin miettiä, että mikä on se meidän osallistumisen päätavoite siellä tapahtumassa, että onko se jäsenhankintaa, halutaanko me kerätä varoja johonkin, halutaanko me lisätä tietoisuutta yhdistyksen toiminnasta ja mikä se sitten toiminta on, että jos se on johonkin sairauteen tai tämmöiseen liittyvään, niin sit siitä sitä tietoisuutta
vai onko ne sitten mahdollisesti kaikki yllä mainitut asiat, joka on sitten jo vähän laajempaa. Ja sitten kun lähtee jonnekin tämmöisiin tapahtumiin, niin kannattaa olla semmoinen niin kuin selkeä viesti mielessä, että millä me lähdetään sinne. Ja myös semmoinen ehkä yleinen viesti siitä, että mitä se yhdistyksen toiminta on. Siitä voi laatia vaikka semmoisen pienen lyhyen napakan muistikortin tai semmoinen, mikä on sitten siellä vaikka pöydällä jossain nurkalla, että jos tuntuu, että on vähän jännittävää tai haastavaakin lähteä sitten semmoiseen tapahtumaan vaikka ensimmäistä kertaa mukaan, niin sitten semmoinen on siellä tukena. Et siihen sitten laittaa sen, että mikä yhdistys on, mitä varten se yhdistys on olemassa ja minkälaista toimintaa on vaikka. Niin se on semmoinen niin kuin lyhyt napakka viesti, jonka saa helposti sitten annettua silleen kävijälle, joka siellä sitten tapahtumassa käypi. Niin nämä on semmoiset hyvä ottaa ensimmäiseksi niin kuin pohdintaan, että millä ajatuksilla lähdetään liikkeelle. Ja sitten myös se, että mainostetaan tapahtumista. Onko se tapahtuma, minne itsekin ollaan menossa, vai onko se mahdollisesti tapahtuma, joka tapahtuu sitten siellä järjestön tai yhdistyksen omissa tiloissa. Niin niistä on hyvä mainostaa, ja tähänkin on sitten hyödynnetty tekoälyä. Kysytty, että mikä on se semmoinen hyvä aika niin kuin mainostaa ja muistuttaa ihmisiä tapahtumista. Niin siihen tuli sitten tämmöinen suunnilleen kuukautta aikaisemmin on hyvä niin kun laittaa ehkä ensimmäistä kertaa viestiä, että hei, tämmöinen on tulossa. Ja mainita, että mistä on kyse ja vähän semmoista ehkä ensimmäistä infoa. Ja siihen on sitten, jos ei ole vielä kaikki niin kuin valmiiksi suunniteltu tai päätetty, niin sitten siihen voi laittaa hyvin, että lisätietoa on tulossa vielä lähempänä sitten. Jos sitä mukaan kun tulee tietoa, niin sitä voi toki laittaa, mutta sitten ainakin semmoinen viikko, 2 ennen sitä tapahtumaa, niin on hyvä laittaa vielä semmoinen muistutus, että hei, tämmöinen on tulossa, ja sitten viimeistään siihen, jos on jo uutta tietoa, niin laittaa sitten siihen sen kanssa mukaan. Ja sitten on vielä semmoinen päivä, 2-3 ennen sitä varsinaista tapahtumaa, niin sitten, että hei, olihan sulla kalenterissa tai teillä, että tämmöinen on tulossa, ja että jos ei ollut vaikka ilmoittautunut, joka on joissakin sitten tarpeen, niin sitten siinä vaiheessa se varmaan on sitten ihan kätevä muistuttaa, että nyt se sitten kannattaa viimeistään tehdä. Nämä tämmöiset niin kuin ajallisesti niin kuin jaksotetut mainostamiset ja muistuttamiset niin on ihan senkin takia järkeviä ja hyviä, että ihmisten on helpompi suunnitella tulonsa tai osallistumisensa, varsinkin jos on paljon tekemistä ja menoja ja näin, niin sitten kun on ajoissa liikenteessä, niin ihmiset saa sen heti kalenteriin ja se todennäköisyys, että pääsee osallistumaan, niin on sitten sitä mukaan myös suurempi. Niin helpottaa myös sitä yhdistyksen toimintaa, miettimistä ja suunnittelua, mutta sitten myös osallistujien, että sitten taataan ehkä vähän paremmin se, että se osallistujamäärä on sitten mahdollisimman suuri. Joo, ja tässä on sitten vähän tämmöisiä erilaisia kanavia digimainostamiseen. Tässä on varmasti paljon tuttuja, ehkä mahdollisesti myös käytössä olevia asioita, mutta ajateltiin tuoda nämä kuitenkin tähän. Eli se sosiaalinen media ehdottomasti on nykypäivänä semmoinen, mikä tavoittaa ihmisiä. Instagrami, Facebook, TikTok, YouTubeen ehkä sitten, jos on jotain vaikka pidempää materiaalia tai vaikka jos on ollut tapahtumassa ja sitä on kuvattu enemmänkin, niin sit siitä voisi esimerkiksi tehdä YouTube-videonkin, mutta Instagrami varmasti ehkä kaikista suosituin. Sitten just Facebook ja TikTok myös tulee siellä. Ja ihan mahtavahan on, jos yhdistyksellä on nettisivut, niin se tuo mahdollisesti tosi paljon sitä, missä voi sitten mainostaa myös. Ja esimerkiksi jos on blogia tai mahdollisesti podcastiakin, niin sielläkin voi asiasta sitten mainita tai tehdä vaikka postauksen niistä tai blogikirjoituksen siis. Ja sitten tietenkin on nämä sähköposti, niin sähköpostilistat, uutiskirjeet, jäsenkirje, uskoisin varmasti, että aika monella on jo käytössä. Mutta ne on hyviä kanavia myös sitten aina mainostaa niistä tulevista tapahtumista. Ja tapahtumista myös, mihin on vaikka menossa, tai varsinkin jos on joku niin kuin oma tapahtuma, mitä on vaikka rakentanut, niin siitähän on hyvä myös tehdä ihan niin kuin fyysinen
NS-mainos ja voi vaikka levittää ilmoitustauluille. Kirjastot esimerkiksi on aika hyvä paikka näitä ilmoitustauluja sinne käydä laittamassa, että olen ainakin itse huomannut, että moni pysähtyy niille kirjaston ilmoitustauluille ihan tutkaille, koska siellä on yleensä aika paljon kaikkea tapahtumaa ja infoa. Niin tämmöisiä ainakin, missä voi sitten miettiä, ja just, että mikä on sitten sille omalle yhdistykselle se ehkä semmoinen luontaisin tapa myös mainostaa, mutta sitten myös voi kokeilla jotain uuttakin tapaa. Joo, ja sitten no, minkälaista esittelymateriaalia ja aineistoa sitten kannattaa ehkä tuottaa ja mitkä on itselle ja yhdistykselle sellaiset niin kuin hyvät ja kannattavat, niin niitähän on hyvin erilaisia. Mutta semmoista, ja sitten näitä kannattaa etukäteen niin kuin miettiä, että otetaanko niitä mukaan sinne tapahtumaan ja sitten katsoa, että niitä on tarpeeksi niin kuin valmiina tai sitten lähteä niitä tekemään ja valmistamaan, niin on sitten erilaiset esitteet, jos on tapahtumia, erilaisia ehkä lehtisiä, flyereita. Käyntikortitkin voi olla aika semmoinen kätevä napakka niin kuin pieni juttu, jonka saa sitten sujautettua joko sinne kalenterin väliin tai vaikka lompakkoonkin, että siihen niin kuin ne yhteistiedot ja sitten vaikka toiselle puolelle jotain pientä, että minkälaista toimintaa tai silleen, niin se voi olla sellainen hyvä muistutus siellä sitten, joka kulkee niin sanotusti mukana. Ja sitten semmoisia visuaalisia elementtejä, jotka on hyväksi havaittu, niin on, että jos on vaikka logo, niin että se on johonkin painettu, onko se sitten banneri tai joku isompi liina tai mikä tahansa, niin se voi olla aika kätevä, että sen näkee sitten nopeasti niissä yleisötapahtumissa. Sitten voi olla myös vaikka valokuvia toiminnasta. Ne voi olla ihan joko fyysisesti jossain pöydällä esillä tai johonkin paperiin laitettuna tai sitten ihan jossain albumissa, mutta toki voi myös olla niin, että ne on ihan digitaalisessa muodossa jollain koneella ja sitten niin pyörittää semmoista vaikka kuvashowta tai semmoista slideshowta siinä. Ja sitten jos on vaikka jotain infografiikkaa, jotain tilastoa, jonka kokee, että se on niin semmoinen tarpeellinen ja hyödyllinen vaikka näyttää tai tietää, niin semmoisiakin voi tulostaa johonkin vaikka näytille, että vaikka montako kävijää tai uusia jäseniä on tullut viimeisen 3 vuoden aikana tai näin. Tai voisi olla vaikka tehty kyselyä, galluppia jostakin, niin siitä vaikka tuloksia, niin ne voi olla ihan mielenkiintoisia nähdä sitten siellä tapahtumassa. Sitten jos on, niin mukaan kannattaa ottaa yhdistyksen tuotteita, mainostuotteita, jos on kyniä, huiveja, avaimenperiä, mitä näitä nyt on kaikenlaisia, niin semmoisia kannattaa ottaa mukaan. Ihmiset tykkää yleensä aika, että saa jonkun mukaan sieltä pöydältä. Sitten jos yhdistys tuottaa jotain töitä, niin käsitöitä tai taidetta tai jotain muuta, niin semmoisia voi ottaa mukaan, että hei, meillä on tämmöistä toimintaa, että joku käsityökerho tai taideiltoja tai semmoista, niin semmoisia voi ottaa mukaan silleen inspiraatioksi. Tai sitten jos on jotain muuta toimintaa, mistä voi ottaa esimerkkejä ihan vaikka rekvisiittana, että jos harrastetaan jotain vaikka urheilua, niin voi ottaa sen jonkun sählymailan tai jonkun tämmöisen. Ihan sama mikä, että se, kun on jotain semmoista niin kuin materiaalia tai tavaraa siellä, niin ihmiset yleensä, että ai miksi tässä on tämmöinen, ja jäävät sitten mielellään katsomaan ja ehkä kyselemäänkin, että ai miksi teillä on tämmöinen täällä mukana. Ja ne voi olla semmoisia ihan kivoja houkuttimia saada ihmiset siihen oman pisteen ääreen. Joo, mennään sitten seuraavaksi vähän siihen, että mitä se saavutettava viestintä on, kun mä alussa jo siitä vähän mainitsin, niin lähdetään sen pariin seuraavaksi. Ja ihan alkuun, että varmasti saavutettava viestintä voi olla käsitteenä vähän tuntematon, niin käydään ihan ekana se käsite läpi. Eli saavutettava viestintähän tarkoittaa kaikkea sellaista viestintää, että se on ymmärrettävissä ja havaittavissa ja käytettävissä kaikille ihmisille, mukaan lukien henkilöt, joilla on erilaista aisteihin, kognitioon tai motorisiin toimintoihin liittyviä rajoitteita. Ja tämä just kattaa sen kielen selkeyden, visuaalisen esityksen, eli tämmöiset just somepostaukset ja kaikki visut, diaesitykset, muut, teknisen saavutettavuuden sekä vaihtoehtoiset esitystavat.
Ja tämä tekninen saavutettavuus, kun puhutaan ruudunlukuohjelmasta, niin tässä on myös sitten ihan käsitteenä halusin tuoda tämän ruudunlukuohjelman, eli mikä se sitten on. Niin se ruudunlukuohjelmahan on siis tarkoitettu siihen, että se lukee sen näytön sisällön, oli se sitten tietokoneen näyttö, puhelimen näyttö, tabletin näyttö, niin se lukee sen sisällön näkövammaiselle käyttäjälle ja helpottaa sitten tätä liikkumista esimerkiksi sovelluksissa ja verkkopalveluissa. Ja tämä ruudunlukuohjelma siis esittää sen sisällön joko puheena tai sitten pistekirjoituksena pistenäytölle, eli on olemassa semmoinen pistenäyttö erikseen, joka sitten liitetään siihen tietokoneeseen tai mobiililaitteeseen, ja sitten se näyttää sen näytön sisällön siinä pistenäytöllä pistekirjoituksena. Eli tämä on niin kuin ihan se, että jos ei ole niin kuin tuttu, että mikä tämä ruudunlukuohjelma oikein on, niin varmasti ei välttämättä tiedä, mutta tämä on se, niin kuin millä näkövammaiset sitten tätä lukee näitä näytön sisältöjä, eli kaikkea sitä tekstiä, mikä muu niin kuin nähdään. Ja vaihtoehtoisissa esitystavoissa on just alt-tekstit. Käydään myöhemmin vielä tämä alt-tekstikin läpi, että mikä se on ja mikä on hyvä alt-teksti ja mistä ne löytyy ja miten niitä voi lisätä just siihen omaan vaikka somemateriaaliin. Ja sitten on äänitiedostoja, että on jo nettisivuja, mitkä vaikka lukee ääneen sen automaattisesti. Siellä saattaa olla joku näppäin, että lukee ääneen sen niin kuin tekstin, mitä siellä nettisivulla on, mutta tähän just sitten näkövammaisille on tosissaan nämä ruudunlukuohjelmat. Ja sitten myös tekstitykset videoille. Tämä on niin kuin pakko mainita myös, koska tästä hyötyy ihan kaikki, koska suurin osahan, niin kun, jos mietitään vaikka somesisältöä ja vaikka tekee jonkun videon, niin suurin osa ihmisistähän katsoo just somea jossain menossa ollessaan, eli julkisilla paikoilla, busseissa, muualla vastaavassa paikassa, niin suurin osahan katsoo ne ilman ääniä. Niin ihan silläkin ajatuksella jo, niin että ne videot tekstittää, jos videoita laittaa someen, oli ne sitten Instagramiin ihan postauksena videoita tai reelsejä tai muuta vastaavaa, niin ehdottomasti suosittelen ottaa nämä tekstitykset käyttöön, koska nämä on ihan superhelpot tehdä. Et esimerkiksi jos Instagrami on se paikka, missä vaikka tekee niitä somesisältöä, videoita, reelsejä, niin siis Instagramihan osaa tekstittää automaattisesti ne puheet. Että kun on laittanut sen videon sinne Instagramiin, sitten on siinä muokkaustilassa, että sitä voi muokkailla eri tavoilla, niin tuolla laitoin oikein tämän esimerkin, eli se muokkaa videota, painaa siitä, ja sitten siellä tulee semmoinen niin alabanneri vähän, missä voi sitten niin kuin liikuttaa sitä eteenpäin, niin siinä tulee tuo tekstitykset, ja kun tosta klikkaa, niin se luo ne automaattisesti. Eli se on hirveän kätevä. Testasin tämä oikein itsekin, että onko se oikeasti, että automaattisesti luo, niin kyllä. Eli se on ihan vain kahta nappia painamalla, niin saa tekstitykset. No sitten jos on vaikka jotain muuta, niin kuin, että se ei ole välttämättä Instagrami, mihin se on menossa, vai joku muu, niin esimerkiksi tosi hyvä sitten on toi Copicut, mitä sitten voi käyttää. Niin on oikein hyviä nämä sitten siihen, että millä voi sitten sitä videota myös tekstittää. Ja sitten ihan siihen, että mitä se saavutettava viestintä sitten niin kuin näin konkreettisesti, että tuossa käytiin niin kuin käsitetasolla näitä asioita, niin mennään sitten siihen konkretiaan, eli mitä nämä sitten konkretiatasolla tarkoittaa. Eli lähdetään ihan ekana liikkeelle noista fonteista. Eli fonttien on tosi hyvä olla selkeitä ja helposti luettavia. Vaikka ne kuinka kauniita semmoiset kiekurafontit olisikin, niin ne ei ole oikein saavutettavia. Että niistähän ei saa niin kuin välttämättä selvää edes, niin kuin, jos näkö on ihan normaali, niin siitä huolimatta ainakin itse huomaa välillä, että kun näkee tosi kiekurafontteja, niin sitä ei niin kuin, joutuu katsomaan monta kertaa, että niistä saa selvää. Niin, tosi hyviä on esimerkiksi Ariali, Open Sans, Arimo, näitä on niin kuin muitakin, niin nämä on oikein hyviä.
hyviä tämmöisiä niin kuin, perusselkeitä fontteja, ja näitä on paljon, että ei ole silleen nyt, että joutuu Arialilla kaikki tekemään, että ei niin, vaan kyllä sitä valinnanvaraa on, mutta just niin kuin kiinnittää siihen huomiota, että varsinkin ne kaikista koukeroisemmat tämmöiset fontit, niin ne kannattaa jättää pois. Ja kontrasteissa se ottaa huomioon, että se teksti erottuu tarpeeksi selkeästi taustasta, että esimerkiksi tuohon nyt on laittanut tolleen ihan vaaleansinisellä ton, niin kuin, ja sitten versus tuommoisella pinkillä, niin kyllähän tuo pinkki paljon paremmin erottuu kuin tuo tosi vaaleansininen. Eli se, että sitä on niin kuin sitä kontrastia tarpeeksi siinä välissä. Mä kohta näytän vielä muutaman lisäesimerkin, niin varmasti saa sitten kiinni, että mitä tarkoitetaan tuolla kontrastilla. Ja sitten on myös tämä värisokeusasia. Varmasti jollain tavalla niin kuin tuttu, mutta just se, että muistaa nämä värisokeudet, eli puna-viher. Ja sitten on myös tämä sini- ja sinikelta värisokeus, eli muistaa vaan, että näitä ei niin kuin liian lähelle esimerkiksi laita toisiaan, että ei niin kuin yleensä joskus luontopoluilla näkee, että just on merkitty niin kuin punainen ja vihreä ja keltainen ja sininen esimerkiksi, niin ei sillä tavalla, että ei laita liian lähelle toisiaan niitä. Ja hyvä vinkki myös on, että ei ehkä käytä semmoisia liian niin sanotusti räikeitä väripaletteja, että jos puhutaan niin kuin näön hajataitosta, niin tämmöistä tietoa löysin, eli että kirkkaat ja voimakkaat värit saattaa korostaa sitä niin kuin hajataittoa ja sitä epätarkkuutta. Niin se, että käyttää semmoisia enemmän murrettuja, pehmeitä, vähän semmoisia sanottaisiko pastelimaisia, mutta ei niitä nyt pastelimaisia tarvitse olla, mutta ei mitään, niin kuin, puhutaan ehkä nyt niin kuin neoväreistä tässä. Niin ne saattaa olla semmoisia just, että jos on hajataittoa, niin sitten se saattaa myös hankaloittaa sitä tekstin lukua tai kuvan näkemistä, jos se on tosi räikeillä väreillä tehty. Ja sitten itse näistä teksteistä, niin tekstien on tosi hyvä olla napakoita, informatiivisia, selkeitä. Tämä on aikaisemminkin jo tullut puheeksi, mutta haluan sen tässä vielä nostaa, että se auttaa tosi paljon ihmisiä ymmärtämään sen, että mitä sä sillä tekstillä tarkoitat ja mitä haluat sillä niin kuin tuoda esille. Ja tähän tosi hyvä apu on esimerkiksi just se tekoäly, ja siltä voi pyytää sitä tekstin selkeyttämistä ja tiivistämistä, ja sieltä tulee tosi nopeasti sitten myöskin vaihtoehtoisia vastauksia, että minkälainen teksti voisi sitten olla. Ja sitten, että mikä on se alt-teksti, kun siitä oli myös puhe. Niin alt-tekstihän on siis se lyhyt kuvaus, joka selittää sen kuvan sisällön. Eli nyt puhutaan siitä, että jos on vaikka somekuva, niin sen kuvan sisällön nimenomaan selittää. Ja tämä auttaa niitä näkövammaisia käyttäjiä ymmärtämään sen kuvan ruudunlukuohjelmien avulla, kun luonnollisesti eivät välttämättä näe sitä, niin silloin, että se kuva on niin kuin tekstimuodossa, niin sitä tämä alt-teksti niin kuin tarkoittaa. Ja täytyy muistaa mainita se, että siis ei tarvitse huolehtia mistään muusta kuin siitä, että lisää siihen vaikka someen menevään, oli se sitten Instagrami tai Facebooki tai muu tämmöinen somekanava, niin muistaa vaan lisätä ne alt-tekstit. Eli mistään muusta ei tarvitse sitten huolehtia, että ne käyttäjät, ketkä näitä laitteita käyttää, niin ne kyllä sitten osaa niillä navigoida ja mennä. Eli vaan se huolehtia ne alt-tekstien lisäämiset. Ja sitten vähän siitä, että mikä sitten on se hyvä alt-teksti. Niin sehän kuvailee sen sisällön lyhyesti. Kuvaile myös se, että jos sen kuvan sisällä on tekstiä, eli yleensähän somepostaus saattaa olla semmoinen, että siinä on niin kuin, kuva ja sen päällä on sitten vaikka teksti, että jos on vaikka joku tapahtuma, niin sitten sen tapahtuman infot esim. Yleensä saattaa olla sen kuvan päällä. Niin kuvaile myös ne tekstit siellä kuvan sisällä. Ja
ne tekstit voi kirjoittaa siis ihan sellaisenaan, varsinkin jos ne on lyhyet, niin ihan sellaisenaan. Tai sitten jos on, harvoin nyt on mikään pidempi teksti tolleen kuvan päällä, mutta jos niin olisi, niin sitten sen voi tiivistää vähän pienemmäksi, lyhyemmäksi, mutta sitten että se asia kuitenkin säilyy samana. Mutta sitten ihan käyttää siis, että teksti, kaksoispiste ja sitten siihen se teksti, minkä sä oot laittamassa. Ja 1-2 lausetta selkeällä kielellä, piste loppuun, eli siis mahdollisimman semmoinen tiivis teksti. Ja ei tarvitse käyttää sanaa kuva, esimerkiksi että kuvassa on kirja pöydällä, koska ruudunlukuohjelma tunnistaa kyllä sen, että kyseessä on kuva, niin se tulee vaan sitten turhaa niin kuin tuplattua se sana siellä, eli ei tarvitse sitä kuva-sanaa käyttää. Ja ihan jokaista asiaa ei tarvitse kirjoittaa, että just se, että pysytään siinä, että se on selkeä, ytimekäs, lyhyt se kuvaus. Eli just se napakka, kuvaileva, selkeä alt-teksti on tosi hyvä. Ja halusin nyt tähän tuoda muutaman esimerkin, että saa ehkä vielä niin kuin käsitystä siitä, että mikä tämä alt-teksti nyt on. Niin esimerkiksi tuossa nyt tein, että tervetuloa mukaan luontohetkeen ryhmässä. Tulisi tämmöinen somepostaus vaikka Instagramiin, niin sitten sen alt-teksti olisi, että metsäpolku kulkee auringon valaisemassa havumetsässä ja teksti, tervetuloa mukaan luontohetkeen ryhmässä. Eli tämä on niin kuin ihan tosi hyvä. Tämän monimutkaisempi lause sen esimerkiksi ei tarvitse niin kuin olla. Tai sitten tuo, missä on nuo kirjat ja silmälasit, niin silmälasit kirjapinon päällä puulattialla. Eli nämä on tosi yksinkertaisia, simppeleitä tekstejä, niin nämä on niin kuin hyvä muistaa ja kannustan sitä, että ottakaa niin kuin käyttöön teidän, varsinkin jos on somea tai Instagramia, Facebookia, niin ottakaa käyttöön. Ne on tosi nopea. Mä käyn seuraavaksi läpi se, että miten sen alt-tekstin saa lisättyä ja mistä se löytyy. Niin se löytyy siis ihan muutaman painalluksen takaa. Se löytyy aina siitä kohdasta, että ennen kuin oot jakamassa sitä kuvaa, julkaisua tai somepostausta, niin ennen sitä jaa-napin painamista, niin se on aina siellä paikkeilla. Ja olen tähän laittanut ihan nyt screenshotit, eli mistä se löytyy, niin Instagramissa pitää selata siinä vaiheessa, kun olet jakamassa sitä kuvaa ja on tuo jaa-nappi edessä, niin ennen sitä on just toi lisää vaihtoehtoja, klikkaa siitä ja sen jälkeen tulee, että kirjoita vaihtoehtoinen teksti. Klikkaa siitä ja siihen kirjoittaa sen tekstin ja sitten siinä on muistaakseni joku valmis tai joku vastaava nappi ja sitten pitää pakittaa yhden verran taaksepäin, jotta sä pääset taas tähän jaa-näkymä alukohtaan ja sitten vaan jaat ja sitten se kuvateksti löytyy sieltä. Ja sitä voi myös sitä alt-tekstiä muokata myöhemmin. Et se on myös mahdollista. Ja Facebookissa löytyy siinä vaiheessa, kun olet lisännyt sen kuvan, eli kun tekee uuden julkaisun, lisäät siihen kuvan. Ja siinä vaiheessa tulee tuommoinen niin yläbanneri, että muokkaa ja mitä tuossa noita muita on, niin toi 3 pistettä, vaakapistettä, niin se on se, mistä pitää klikata. Ja sieltä tulee toi muokkaa vaihtoehtoista tekstiä. Ja sieltä taas löytyy se kohta, eli sinne voit kirjoittaa sen ja sitten se siellä löytyy. Eli tämä on tosi simppeli ja helppo tapa ja lisätä just myöskin sitä saavutettavuutta, että lisää nämä alt-tekstit niihin somepostauksiin. Ja tässä onkin sitten seuraavaksi näitä esimerkkejä. Vielä on tuonut, että mitä näillä asioilla tarkoitan. Eli tuossa ihan ensimmäisessä kuvassa, kun on tuo kevätterveiset tuon kuvan päällä, niin eihän toi ylempi oikeastaan hirveän hyvin näy, koska se hukkuu tuonne niin kuin taustaan. Versus sitten, että siinä on tekstin alla joku niin sanottu muoto ennen kuvaa. Eli jos laittaa tekstiä, haluaa niin kuin tekstiä laittaa kuvan päälle sen somepostaukseen, niin suosittelen hyvin vahvasti, että käyttäkää jotain siinä alla, jotain muotoa, että jos vaikka Canva on yhtään tuttu, millä vaikka tekee
tekee noita somepostauksia, niin siellä on hurjan paljon erilaisia tämmöisiä muotoja, mistä voi sitten valita, mutta se erottuu hirveän paljon selkeämmin. Se auttaa tosi paljon sitä niin kuin näkemistä ja lukemista myös. Ja keskimmäisessä kuvassa on taas tämä kontrastiasia uudestaan. Eli kyllähän tuo ylempi niin kuin hukkuu tuonne taustaan, se on liian lähellä, se on liian samansävyinen tuon niin kuin toi teksti ja tausta versus sitten toi alempi. Niin siinä on jo tarpeeksi sitä kontrastieroa, että se näkyy hyvin. Eli muistaa sen, että se kontrasti on tarpeeksi suuri. Olipa se sitten oikeastaan materiaali mikä tahansa, niin muistaa tuon kontrastieron. Ja sitten tässä viimeisessä reunimmaisessa oikealla, niin olen sitten vielä halunnut tuoda näitä fonttiesimerkkejä, että just noita kiekuraisia fontteja, niin kyllähän ne vaikealukuisia niin kuin on, varsinkin ehkä toi ihan oikea yläkulma, niin jos ei niin kuin ekalla vilkaisulla tietäisi, että etukäteen, että mitä nyt siinä lukee, nyt siinä tietää, että se on kevätterveiset, kun mä oon toistanut sitä tässä, niin voisi joutua katsoa pari kertaa, että mitä siinä lukee. Eli kyllä niin kuin, suosittelen noita alempia fontteja, mitä tuossa on, mistä saa sitten oikeasti hyvin selvän. Eli tässä vielä tiivistetysti vähän sitä, että miksi sitä viestintä kannattaa tehdä saavutettavasti, niin tässä on varmasti tullut tosi paljon jo tähän liittyvää. Eli kyllähän se on se, että kaikki jäsenet, ihmiset, kohderyhmät saa sen tiedon yhdenvertaisesti. Ja myös teidän materiaali tavoittaa sellaiset ihmiset, joilla on jotain toimintarajoitteita. Ja se myös saattaa mahdollistaa laajemman osallistumisen toimintaan, tapahtumiin, kun se on saavutettavasti tehty se viestintä. Yleensä yhdistyksen arvoissa on tämmöisiä osallisuus, yhdenvertaisuus, yhteisöllisyys, tukee tosi hyvin niitä. Ja ylipäätään siis tämä vaan parantaa sitä viestinnän ymmärrettävyyttä ja selkeyttä tosi paljon, jos näihin ihan pieniin asioihin, just kontrasteihin, näihin miten laittaa kuvaa tekstin päälle, alt-tekstit, muut, niin saa ihan hurjan paljon sitä selkeyttä ja ymmärrettävyyttä lisää ja myös sitä saavutettavuutta. Ja tuo mahdollisesti myös lisää näkyvyyttä, koska yhä useampi pystyy sitten teidän niin kuin somemateriaalia esimerkiksi katsomaan toimintarajoitteista huolimatta. Ja auttaa myös tavoittamaan uusia jäseniä mahdollisesti, koska sitten myös teidän näkyvyys tätä kautta saattaa kasvaa hyvinkin. Niin tällaisia asioita on saavutettavassa viestinnässä ja mitä olisi hyvä ottaa huomioon. Ja näitä voi pureskella pikkuhiljaa ja miettiä, että miten sinne omiin materiaaleihin ja tekemiseen näitä voisi lisäillä sitten. Ja nyt ollaankin käyty aika paljon asiaa, niin voi olla ihan hyvä hetki tässä vaiheessa pistää tämä koulutus pauselle, käydä vaikka vähän jalottelemassa ja jatkaa sitten matkaa, mutta me jatketaan tästä nyt suoraan eteenpäin, mutta kannattaa vaikka hetkeksi, kannustetaan siihen, että kannattaa hetkeksi vaikka tauottaa ja käydä vähän jalottelemassa. Mutta seuraavaksi mennäänkin sitten tähän vielä tapahtumapaikkaan, standiin ja esittelijöihin, että mitä on ennen tapahtumaa niin hyvä ottaa huomioon. Joo, eli tosiaan ennen kuin on lähdössä mihinkään tapahtumaan, niin kannattaa huolehtia, että tietyt asiat on niin kuin valmiiksi katsottuna ja että niitä on tarpeeksi, että ne on kaikki kunnossa. Eli kun tietää, että mihinkään ja minkälaiseen tapahtumaan on menossa, niin sitten mitä sinne tarvitaan. Joskus tarvitaan jotain telttatapaista, jos on varsinkin ulkotapahtuma, pöytää, tuolia, sitten tämmöisiä digitaalisia sähköisiä liitännöitä, että ne on siellä tarpeeksi ja sellaiset, joita tarvitaan. Onko ne omasta takaa tai sitten ehkä tapahtuman järjestäjän puolesta, niin ne kannattaa tarkistaa. Jos tarvii sähköjä, niin varmistaa sen, että ne on siellä saatavilla ja että ne on paikan päällä sitten, kun tulee sinne. Ja mitä nyt muuta materiaalia, mitä sitten sinne ottaa mukaan, ne tulee esille, että ne on niin kuin valmiina lähdössä. Ja tai sitten tosiaan siellä paikan päällä, että ne on niin kuin varattu, varmistettu,
että ne on sitten siellä käytettävissä, kun pääsee sinne paikan päälle rakentamaan sitä omaa paikkaa. Ja sitten, mitkä on hyvä selvittää etukäteen, tapahtuman aikataulu, milloin siellä pitää olla rakentamassa sitä omaa paikkaa, kauanko se kestää ja sitten onko siinä minkälainen aika sitten varattu sinne purulle, että voi niin kuin purkaa sen oman paikan sitten siellä. Jos tarvii tosiaan sen paikan sieltä varata, että se on varattu ja että se on niin kuin voimassa se varaus ja että ei ole mitään muutoksia tai sekannuksia tai jopa peruutuksia tai näin tullut, niin se kannattaa vielä varmistaa etukäteen ennen tapahtumaa. Ja onko sinne paikan päälle jotain tiettyjä ohjeita tai rajoituksia, että saako sinne ottaa esimerkiksi, jos haluaa, niin musiikkia mukaan, tai onko siellä tosiaan nettikäytössä, mitenkä isolle paikalle, saako sinne rakentaa semmoista moniulotteista. Kaikki tämmöiset kannattaa ottaa etukäteen selville, niin sitten on helppo niin lähteä suunnittelemaan sitä, että minkälainen paikka meille tulee sinne tapahtumaan. Ja sitten osaa niin ne materiaalit ja tarvittavat asiat ottaa sinne mukaan, valmistella ne, niin sitten ei ole sitten se päivä, kun on se, niin se semmoista hässäkkää ja miettimistä ja vielä sitten varmistellaan, vaan että sitten voi niin semmoilla aika niin varmalla ja rennolla niin mielellä lähteä sitten siihen tapahtumaan. Sitten siihen itse standiin, eli standi on se paikka siellä sitten siinä tapahtumassa tai messuilla, ja sen tilan, mikä sulla siellä on, niin sen järjestelystä, niin semmoinen selkeä ja houkutteleva ja kuitenkin ehkä himpun verran erottuva, niin on hyväksi havaittu, että tähän pätee vähän samaa silleen, että kun suunnittelee minkälaista haluaa niin kun rakentaa, että kun lähtee vaikka kirpputorille pitämään pöytää, niin semmoinen liian täynnä oleva ja vähän sekaava paikka, niin se ei houkuttele oikein sitten ehkä välttämättä sinne niin kuin lähteä tutkimaan ja tonkimaan, että mitä täällä on, vaan semmoinen, että siellä on asiat selkeästi järjestyksessä ja niin kuin näet nopealla vilkaisulla, että okei, tämmöistä täällä on, niin se houkuttelee paljon nopeammin sitten niitä ihmisiä pysähtymään, että ei ole semmoinen niin kuin tavara niin kuin virta, joka siellä niin kuin tulvii päin, vaan että se on niin kuin nopeasti havaittavissa, että okei, täällä on tämmöistä materiaalia ja sen pystyy havaitsemaan niin kuin hyvin nopeasti, niin se houkuttelee vähän enemmän. Ja silloin erottuvilla jutuilla tarkoitan sitä, että siellä voi olla joku vaikka kasvi tai joku väri, joko seinä tai jotain huiveja tai liinoja. Joku semmoinen, mikä ehkä vähän erottuu sitten, että jos se on muuten semmoinen hyvin pelkistetty. Sitten kun lähtee miettimään sitä, että tietää minkälainen tila sinne on varattu yhdistykselle, niin se, että siellä on kuitenkin riittävästi tilaa niille keskusteluille ja kohtaamisille, niille materiaaleille, jotka otetaan mukaan, mutta myös sitten itse siellä esillä olevilla, että sitten siellä pöydän takana ei ole hirmu niin kuin tiivistä tunnelmaa, vaan että siellä pystyy niin kuin silleen niin kuin mukavasti olemaan, niin miettii sen tilan silleen ja myöhemmin tuleekin vähän sitten vielä semmoisia esimerkkejä ja kuvia siitä, että miten ehkä kannattaa järjestellä sitten se paikka. Ja tosiaan silloin, kun on sitten siellä paikan päällä, niin sitten niin kun miettii jo etukäteen, että on niin kuin semmoinen siisti siellä, se paikka, asiat on järjestyksessä. Miettii myös sitä, että jos on vaikka jotain semmoista, mistä voi tulla vaikka roskaa tai silleen, että sinne on niin kuin mietitty sitten myös jotain koria tai semmoista, että se on niin kuin helppo pitää semmoisena pöydän alle sitten vaikka lisämateriaalia, että jos on jakanut hirmu paljon niitä, niin sitten sieltä niin kuin pystyy helposti nostamaan niitä lisää. Ja tämä tuo ehkä semmoisen ammattimaisen ja houkuttelevan vaikutuksen, että sitten niin kuin huomata, että ensivaikutelmahan on aina se, joka niin kuin ensimmäisenä merkkaa, kun kohtaa ihmisiä tai näkee paikkoja, niin miettii sitä silleen, että miltä minusta tuntuu, kun mä näen nyt tämän paikan, että onko tämä minusta hyvä vai onko tämä jotenkin vielä vähän epäselvä. Niin kun lähtee itse miettimään sitä, että miltä musta tuntuu, jos mä en tietäisi tästä yhdistyksestä mitään, niin jos itsellä tuntuu, että okei, nyt mä niin näen tässä kaiken sen, mitä mä haluankin tuoda esille, niin sitten se on todennäköisesti aika hyvä. Että semmoisella niin ajatuksella, kun lähtee liikenteeseen, niin tulee hyvä sitten semmoinen standi ja pöytä rakennettua. No sitten tästä nimenomaan tilan hyödyntämisestä, niin
paljon löytyy niin kuin tietoa just näistä niin kuin messutapahtumista, niin tämmöiset näkyvyyden rappuset. Kerron niistä kohta vielä vähän tarkemmin ja lisää, mutta että siinä on, että ajattele tosiaan se sinun omaa tilaa semmoisena 3D-muodossa. Kun tiedät, että millainen tila sinulla on, niin pohdi sitten sen näkyvyyttä niin, että niin kuin vaakatasossa ja pystyasennossa, niin maksimoitte sitten sen näkyvyyden siellä paikan päällä. Eli tosiaan niin kuin kannattaa eri tasoissa luoda niitä niin kuin kohteita, logoja, kuvia ja semmoisia, että niin kuin se on mahdollisimman kattava se esilläolo siellä sitten paikan päällä. Niin tosiaan, mitä nämä näkyvyyden rappuset nyt sitten on? Tämä punainen on se niin sanottu kehys. Eli siinä on, jos yhdistyksellä on jotain brändivärejä, niin niitä kannattaa nimenomaan tässä käyttää. Ja tukevasta taustasta on tässä hyötyä. Että onko se nyt sitten niin sanottu joku boksi jossain messualueella, tai teltta ja sitten sen seinämä, tai sitten jos on vaikka joku irtosermi tai semmoinen, niin se kannattaa olla sitten siinä takana, mihinkä sitten saa niin kun laitettua esimerkiksi logoa tai muuta semmoista niin kun, yhdistykselle, järjestölle tunnistettavaa, jonka niin kun ihmiset niin kun yhdistää juurikin teihin. Ja se on se, niin kuin, myös se korkein alue, että se on niin kuin, usein just se takaseinä tai sitten se, niin kuin, ne boksin seinät siellä niin kuin, tapahtumapaikalla. Ja se on myös se, joka näkyy hyvin etäältä, että kun ihmiset kävelee alueella, niin kun katsotaan aina vähän ylöspäin ja näin, niin huomataan heti ne siellä vähän korkeammalla olevat asiat. Ja ne tulee olla korkeammalla, kun sitten ne itse esittelijät on siellä paikan päällä. Ja sitten ehkä se, mitä siihen tähän nimenomaan kehykseen miettii laittavansa, niin se kannattaa olla semmoista niin kuin hyvin pelkistettyä ja selkeää, että sen niin kuin havaitsee kertavilkaisulla, että okei, täällä on semmoinen ja semmoinen juttu. Niin nimenomaan just joku logo tai teksti, mikä on se teidän yhdistyksen nimi isolla, niin se on semmoinen ehkä oivallisin juurikin tuohon laittaa, että sen niin kuin havaitsee nopeasti. No, tämä sininen kohta sitten on se esittelytila ja se niin sanottu ehkä vastaanottotila. Ja tämä on se, missä niin kun sä kohtaat ne ihmiset, jotka tulee sinne, ja se on myös se paikka, missä sulla on sit niitä niin kun esineitä, mitä mahdollisesti olet tuonut mukaan. Ja jos se on sen verran iso, niin sä voit tavallaan sieltä, kun ihmiset kävelee ohi, niin vähän niin kuin pyytää sinne niin kuin teidän pisteelle tulemaan, niin se on se teidän niin kuin toiminta-alue niin sanotusti. Ja tätä ei kannata niin kuin hirveän täyteen laittaa, että siinä on tosiaan helppo liikkua, jos on tarve. Jos siellä on 2-3 ihmistä niin kuin yhdistyksen puolesta, niin ettei tarvitse olla vain sille niin kuin 3 vierekkäin koko ajan tänne, vaan että siellä niin kuin pääsee vähän niin kuin toistensa ohi ja näin liikkumaan, niin se on paljon mukavampaa ja luo myös semmoista ehkä vähän niin kuin rennompaa ja mukavampaa vaikutelmaa. Tähän tilaan ei myöskään kannata laittaa sit niitä niin sanottuja täytebokseja, että jos on niinku flyereita, lehtisiä ja ne on jossain laatikossa, niin ne ei kannata olla siinä tilassa silleen sijoitettuna sikin sokin, vaan ne kannattaa just jonnekin pöydän alle tai sermin taakse laittaa, että sit sieltä nostaa, jos on tarve, mutta että niitä ei kannata sijoittaa nimenomaan sinne, että se voi sitten olla jopa vaaraksi, että jos olet niin tohinassa siinä ja sitten liikut siinä ja sitten tulee kompastumisen vaara, niin niitä ei kannata siihen laittaa. Ja sitten tämä vihreä, niin se on se, niin kuin, semmoinen niin sanottu hotspot, eli se on se näyteikkuna, se semmoinen ensimmäinen paikka, kun ihmiset kävelee läheltä ohi, niin he vilkaisee siihen pöydälle, joka siinä todennäköisesti ehkä on, ja mitä siihen sitten haluaa laittaa. Ei kannata olla hirveän täynnä, mutta siinä kannattaa olla just nimenomaan sit semmoiset niin nopeasti mukaan otettavat jutut, että jos ihmiset ei halua välttämättä jäädä siihen niin hirveän pitkäksi aikaa keskustelemaan, tai he ovat ehkä vähän kiireisiä, niin siinä on sitten just semmoiset napakat niin tiedot siitä yhdistyksen toiminnasta, joku flyeri, käyntikortti, lyhyt esite siitä, että mitä tämä on, niin ne kannattaa olla siinä. Ja sitten siinä voi olla myös joku vaikka
kannettava, jossa sitten pyörii jotain lyhyttä infoa, että siihen ei myöskään kannata sitten semmoisia niin monen minuutin videoita laittaa pyörimään välttämättä, vaan semmoisia, niin mitkä on niin helppo niin havaita semmoisella nopealla ohikäynnillä. No tässä sitten vähän tarkemmin, minkälaisia erilaisia mahdollisuuksia on sitten ehkä niin kuin rakentaa tämmöistä pistettä sinne itse tapahtumapaikalle. Niin tässä on tosiaan ensimmäisenä semmoinen niin kuin ehkä aika perus, yksinkertainen, mutta tosi toimiva malli, että siinä on tosiaan takana joku sermi, seinä, teltta, mikä onkaan, ja siinä on logo, joku banneri, yhdistykseen helposti semmoinen liitettävä asia. Tosiaan logo, väri, teksti, mikä tahansa. Ja sitten on siinä vasemmalla näkyy sitten tuommoinen isompi, on myös banneri tai semmoinen, minkä voi laittaa siihen, missä on ehkä jotain semmoista myös yleistä tietoa yhdistyksestä. Ja sitten pöydälle eteen just sitä infomateriaalia, joka on niin kuin helppo jakaa. Tai sitten, jos tarvii ihmisten täyttää jotakin, niin siihen on hyvä olla sitten kyniä ja niitä lomakkeita. Ja niitä havainnemateriaalia, jos on tai tarvii, niin sitten voi laittaa vaikka siihen kanssa aika niin kuin hollille, mutta ehkä vähän sivuun just jotain, jos halutaan näyttää ihmisille, että minkälaisia vaikka apuvälineitä voi käyttää tai just, että mitä yhdistyksen toiminnassa tuotetaan, vaikka materiaalia tai tuotteita, niin on sitten kiva olla sit siinä kanssa, että voi tosiaan ihmiset pyytää, että hei, no onko tuttua, et tuu katsoa, että tämmöinen on, niin kuin, että jos olet käsityöihminen, niin meillä on tämmöinen käsityökerho, niin sitten voi ohjata ja näyttää, että hei, meillä tehdään vaikka tämmöistä. Ja tosiaan nuo havainnemateriaalit on semmoista, jotka todennäköisesti herättää mielenkiintoa ja ihmiset haluaa jäädä pysähtymään ja tutkimaan, että okei, mikä tämä on. Ja niillä pystyy myös tosi nopeasti niin kuin havainnoimaan niin kuin sitä sun viestiä, mitä sä haluat ehkä kertoa ihmisille. Ja aina kun ihminen pääsee kokemaan jotakin, tekemään jotakin, että se ei ole pelkästään sitä kuuntelemista tai näkemistä, vaan se niin kuin keho on siinä mukana tekemisessä, niin tämmöiset asiat jää yleensä tosi hyvin mieleen ihmisille. Et sitten kun on lähtenyt sieltä tapahtumasta ja kotona on sitten vaikka just joku mainoskynä tai näin mukana, niin sitten, niin tämä oli tämä piste, missä mä sain niin kuin kokeilla vaikka jotain apuvälinettä tai näin. Niin se on, niin kuin, tukee sitä niin kuin muistiin jäämistä ja semmoista onnistumista siinä niin kuin tapahtumassa. Sitten voi myös siihen, jos on vaikka vähän isompi paikka varattuna, niin olla semmoinen, missä on jotain toimintaa. Eli yleisen sen infomateriaalin lisäksi niin voi olla joku semmoinen toiminnallinen juttu. Se voi olla ongintaa. Ongintaa voi olla sekä lapsille suunnattua että sitten myös aikuisille. Siinä on sitten vähän erilaista materiaalia, ehkä tavaraa, mitä voi onkia, mutta sen voi niinku kohdistaa. Siellä voi olla vaikka sählymailon kanssa maalientekoa tai potkupallon kanssa. Sitten voi olla erilaisia, arvaa montako helmeä on purkissa tai arvaa vaikka pussukan tai jonkun kiven tai mikä tahansa paino. Siellä voi olla onnenpyörää, tosi lyhyt napakka, semmoinen vaikka 3, 4, maks 5 kysymyksen tietovisa, että hei, tiesitkö sinä, että Suomessa on näin ja näin paljon tätä sairastavia ihmisiä, tai mitä luulet, että monessako kaupungissa toimii meidän yhdistyksiä. Tämmöisiä niin kuin teihin liittyviä niin kuin tämmöisiä napakoita kysymyksiä. Ja sitten kun saa vaikka 3 tai 4 oikein, niin saa sitten vaikka joku pienen palkinnon. Aktiviteetit herättää aina ohikulkijoiden mielenkiinnon ja sitten vaikka ehkä ensin on silleen, no mikä juttu tämä on, mutta sitten jos teillä on vaikka joku jo pieni jono muodostunut sinne, niin sitten sinne yleensä kertyy enemmän ja enemmän ihmisiä ja kun ihmiset jonottaa, niin siinä samalla on myös tosi helppo lähteä ihmisten kanssa keskustelemaan niin kuin asioista ja pääsee kohtamaan heitä. Sitten on myös, jos on tosiaan semmoinen tila, että se antaa myöten, ja jos on jostain semmoisesta tapahtumasta kyse, missä niin kun on niin kun semmoista ehkä niin kun vertaiskohtaamista, niin voi olla ihan mukava ehkä, että on semmoinen vähän
taaemmassa tai syrjemmässä vieressä paikka, mihinkä voi ihan vaikka istahtaa ja keskustella. Että tosi usein sitten ihmiset ehkä kaipaakin semmoista niin kuin pientä keskusteluhetkeä, tai jos he ovat vaikka just saaneet jonkun diagnoosin, ja he ovat aivan niin kuin uuden edessä, ja että no mikä tämä juttu nyt on. Sitten tulee tämmöiselle tapahtumalle, ja huomaat, että ahaa, että on olemassa järjestö tai yhdistys, joka nimenomaan niin kuin tukee vaikka ihmisiä niin kuin minä olen. Ja sä haluat sitten ehkä kertoa siitä, että no mä sain pari viikkoa sitten diagnoosin, tai mulla on havaittu, että näkö huononee, tai mikä tahansa, niin haluaa ehkä kuitenkin vähän purkaa niitä ajatuksia, ja jos ei omassa lähipiirissä ole vaikka sellaista mahdollisuutta, niin tosi ihanaa, jos hän saa sen, niin kuin, tulee kohdatuksi sitten juuri teidän pisteellä. Niin on kiva, jos sitten semmoiselle on järjestetty se tila ja mahdollisuus. Että voi niin kuin miettiä, että tosiaan tapahtuman mukaan voi lisätä sen perusinfon lisäksi myös niin kuin tämmöisiä niin kuin toiminnallisia tai tosiaan vertaistuki- tai kohtaamispisteitä, jotka sitten ehkä syventääkin sitten sitä niin kuin esilläoloa ja sitä muistiin jäämistä niin kuin sitten niille, jotka käy siellä pisteellä. No sitten kun lähdetään tosiaan miettimään, että on päätetty, että lähdetään sinne tapahtumaan, niin sitten, että ketkä sinne lähtee ja montako sinne lähtee. Että tosiaan on tosi hyvä, että sinne lähtee enemmän kuin se 1 tai 2, ehkä varsinkin, jos se on koko päivän tapahtuma, että on koko päivälle sitten riittävästi siellä sitä niin kuin henkilökuntaa tai vapaaehtoista niin kuin esillä. Ja kannattaa tosiaan miettiä, että siellä on niin kuin sille koko ajalle sitä porukkaa. Eli on niin kuin rakentamassa sitä pistettä, sitten on sen koko tapahtumaan ja sitten myös niin kuin purkamassa. Ja koko tapahtuma-ajalle sillä tarkoitan sitä nimenomaan, että jos on vaikka tapahtuma 10-2, että siellä ollaan tosiaan niin kuin esillä 10-2. Eli se rakentaminen tapahtuu yleensä ennen kello 10 ja se purkaminen kello 14 jälkeen. Koska tosi usein ihmiset on vaikka semmoisia, että ai niin tänään on se, no mä käyn äkkiä tässä töiden jälkeen vaikka kaupassa ja sitten poikkean sen torin kautta ja haluan käydä ehkä katsomassa, että mitä siellä on. Ja sitten jos onkin alettu purkamaan jo 1:30 tai 1:15, ja se ihminen tulee 10:02 siihen ja siellä on niin jo täys niin purku menossa, niin hän ei tule kohdatuksi samalla tavalla kuin ne vaikka, jotka tuli jo kello 12 sinne. Niin sehän ei ole se tavoite, vaan nimenomaan, että halutaan sinne kello 14 asti tavoittaa kaikki ne, jotka siellä käy, ja maksimoida se niin kuin kaikille se niin kuin mahdollisuus. Ja sitten tosiaan sen jälkeen. Ja sitten niin kuin siinäkin voi sitä niin kuin mitoituksessa miettiä, että kun mietitään, että ketkä sinne lähtee, jos jollakin on kiire lähteä tosiaan kello 14, niin olisiko sitten mahdollista, että siihen tulee joku muu siihen loppuun ja sitten olisi niin kuin aikaa ja rauhaa siihen niin kuin purkamiseen. Ja sitten ne, jotka sinne lähtee, niin kannattaa olla niin kuin myös hyvin tietoisia siitä yhdistyksen toiminnasta ja semmoisia innostuneita, niin kuin aktiivisia, jotka sitten niin kuin haluaa myös niin kuin nimenomaan kohdata niitä ihmisiä siellä tapahtumassa ja kertoo siitä järjestön tai yhdistyksen toiminnasta. Ja ovat tosiaan ehkä myös itse olleet jo jonkun aikaa siinä mukana, mutta se ei ole välttämättä myös tosi usein myös uudet jäsenet on semmoisia tosi innokkaita ja niillä on semmoinen niin kuin uutuuden into siinä hommassa mukana. Mutta tosiaan, että niin kuin, kun sit jotkut haluaa ehkä tietää jotain faktatietoa, että kauanko on toiminut tai että onko jäsenmaksua ja kaikkea tämmöistä, niin tämmöiset niin kuin tiedot on hyvä olla niin kuin sit kaikilla niin kuin tiedossa, jotka sitten sinne niin kuin paikan päälle lähtee. Että sitten ei tarvitse lähteä siinä sitten niin kuin miettimään sitä, että mitenkäs tämä oli, no oota minä kysyn tai minun pitää varmistaa tämä, niin tämäkin on täysin ok, mutta että jos tämmöiset pystyy niin kuin jo estämään ja niin kuin miettimään etukäteen, niin se on tosi hyvä, että se on sitten semmoista luontevaa niin kuin, ja niin kuin kivaa kanssakäymistä. Niin tämmöiset kannattaa sitten ottaa etukäteen huomioon ja miettiä. Joo, no nyt me ollaankin sitten käyty se, että mitä ennen tapahtumaa on hyvä ottaa huomioon, ja siellä tulikin paljon kaikkea tärkeää tietoa ja asiaa, mutta mennään sitten tapahtuman aikana. Eli tässä osiossa me nyt tullaan käymään läpi vielä vähän tätä viestintää ja vuorovaikutusta, sitä nyt olikin tuossa
varsinkin vuorovaikutusta ja ihmisten kohtaamista, mutta käydään sitä vielä vähän lisää tässä, että mitä sitten tapahtuman aikana vielä tarkemmin. Ja yksi tärkeä asia on se, että miten jäädä mieleen ja miten jatkokontaktit hoidetaan, niin mietitään sitä ja käydään sitä läpi. Ja myös sit vielä tiivistetysti se, että millainen se onnistunut messupiste sitten on ja mikä tekee siitä oikein semmoisen erinomaisen. Ja lähdetään ihan ekana tästä viestinnän ja vuorovaikutuksen teemoista liikkeelle. Tosiaan kohtaaminen, niin nämä on nämä vuorovaikutustilanteet, milloin on niin kuin ehkä mukava lähteä kohtaamaan se ihminen siellä itse tapahtumassa. Useinhan on niin, että jos on joku piste, jos on jotain esillä olevaa tavaraa, niin ihmiset vähän hidastelee ehkä sitä kävelyään, vilkaisee mainoksia, teidän logoa, että mikä juttu tämä on, mistä mä just kävelen ohi. Jotkut hakee ehkä vähän jo katsekontaktia, niin ne on ne semmoiset oivat hetket, että hei, että onko meidän yhdistys sulle tuttu, ootko kuullut meistä, joku tämmöinen avauslause niin sanotusti, siihen niin kuin ihmiset yleensä reagoi silleen, ei ole tuttu tai joo on, niin siitä on taas helppo jatkaa, että hei ei ole, no, haluatko kuulla lisää? Tai jos on tuttu, niin okei, ootko sä meidän toiminnassa ollut pitkään mukana tai ootko vaan kuullut meistä? Joku jatkokysymys on siihen tosi helppo heittää. Niin sitten, että hei, no tuu keskustelemaan, tai sitten voi ollakin, että kun sä oot jo puhutellut tätä ihmistä, niin hän tuleekin jo siihen lähemmäksi, jolloin päästään sitten aika luontevasti siihen keskusteluun. Sitten voi toki olla varsinkin, jos on torilla tapahtuma, että siinä nyt ei kaikki ole nimenomaan tämän niin kuin tapahtuman takia, haluavat vaan kävellä ehkä ohi. Jos olet kysynyt tai silleen moikannut ja hän vaan vinkkaa sille, että ei mulla ei ole nyt aikaa, niin voit vaikka kuitenkin kysyä, että no hei, haluatko ottaa vaikka tämmöisen meidän yhdistyksen tämmöisen flyerin, missä on hän tietoa meidän toiminnasta mukaan. Hän ehkä ottaa tai ei. Ja sitten voi sitten vielä huikasta, no, että jos on myöhemmin vaikka aikaa, niin tuu vaikka uudestaan käymään. Tai jos jäi jotain mietityttämään, hän tulee tai ei tule, se on hänestä kiinni, mutta että pakottaahan nyt ei ketään voi. Että jos joku sanoo, että en mä nyt halua, no tuu nyt kuitenkin kuuntelemaan, että mulla on hirveän hyviä juttuja tässä, niin että semmoinen tivaaminen ei ehkä ole sitten semmoinen, mistä jää sitten sille niin kuin ohikulkijalle tai kävijälle semmoinen kovin kiva sitten mielikuva sitten siitä yhdistyksestä. Että jos huomaa, että no, ei nyt kiinnosta tai on tosi epävarma tai näin, niin sitten antaa sen oman ajan. Se voi olla, että hän tulee kuitenkin uudestaan käymään siinä ja sitten voit uudestaan kysyä, että okei, jäikö vielä jotain mietityttämään tai näin, niin sitten pääsee ehkä uudestaan niin kuin keskustelun niin kuin alkuun hänen kanssaan. Mutta tosiaan se toiminta ehkä siellä pisteellä jotain esillä olevaa tavaraa, niin ne on ne, millä saa tosi usein ihmiset niin kuin pysähtymään ja katsomaan, että mikä juttu tämä on. Ja ne on ne, millä niin kuin tosi usein pääsee sitten ihmisten kanssa sille luontevasti jutustelemaan. Ja sitten jos onkin vaikka jonkun ihmisen kanssa siinä keskustelemassa, niin siihen saattaa, että varsinkin jos se ei ole semmoinen niin kuin kovin yksityinen tai henkilökohtainen keskustelu, niin jos sä kerrot siinä tosi innokkaasti jotakin, niin siihen saattaa tulla joku toinenkin kuuntelemaan ja ehkä joku kolmaskin, niin sitten siinä onkin jo pieni ryhmä, jolle pääsee niin kuin kaikille yhtä aikaa kertomaan sitten siitä toiminnasta ja yhdistyksestä, niin kannattaa silleen reippaasti siinä niin kuin olla niin kuin esillä ja jos on vaikka tosi kantava ja kuuluva äänikin, niin miksei myös käyttää sitä. Että tosiaan jos niin kun sit siinä ohikulkija nappaakin jonkun mielenkiintoisen sanan, että joo, että meillä on joka torstai vaikka just joku käsityökerho, niin siitä käsityökerho, no onkinhan miettinyt, että no mikä juttu, ja jääkin sitten kuuntelemaan, että sitä ei ikinä tiedä, mikä on se, niin kuin se koukku, joka saa ihmiset siihen pysähtymään, niin semmoisella niin kuin innostavalla niin kuin läsnäololla, niin saa varmasti niin kuin ihmiset siihen niin kuin tulemaan. Ja semmoinen niin kuin ystävällinen, aurinkoinen, positiivinen asenne siihen niin kuin omaan toimintaan, omaan siellä läsnäoloon ja ihmisten kohtaamiseen, niin on aina semmoinen positiivinen asia. Jos siellä on jollakin, jolla on tarve kertoa jotakin, niin
ole valmis kuuntelemaan. Se ei välttämättä ole kovin pitkä juttu, mutta se voi olla tosi tärkeää, että hän pääsee tämän jutun just niin kuin jakamaan sinun kanssa. Niin ole siinä sitten hänen kanssaan läsnä. Ja just tämmöinen hyvä ja niin kuin positiivinen vuorovaikutus, niin se voi luoda sen kiinnostuksen siihen niin kuin toimintaan ja teidän yhdistystä kohtaan. Ja sitten myös tämmöinen niin kuin sanaton viestintä on hyvin merkittävä, että mitenkä me ollaan sitten niin kuin muuten siellä, että silloin kun sä et keskustele sen ihmisen kanssa siellä välttämättä, vaan että mitenkä sä oot siellä, ootko sä silleen avoimesti vastaanottavainen semmoinen, vai onko siellä sitten vähän niin kuin kädet puuskassa istuu silleen jossakin vähän syrjässä ja odottaa, että no tulisikohan joku tähän meidän pisteelle, niin se ei välttämättä ole sitten semmoinen niin kuin houkutteleva niin kuin läsnäolo siinä. Ja myös sitten ilman muuta sitten ihmisillä on muutakin elämää, on perheitä, lapsia ehkä tai jotain tarvii olla puhelimen äärellä tavoitettavissa, niin nämähän on ihan luonnollisia asioita, mutta sitten ehkä kannattaa miettiä, että pystyykö tauottamaan siellä läsnä olevien semmoista niin kuin aktiivista niin kuin läsnä olemista ja sitten pitää taukoja. Jos kaikki kolme on siinä niin kuin puhelimen äärellä ja selaa just jotain sometta tai muuta, niin siihen tulee semmoinen näkymätön muuri niin sanotusti sinun ja sen ohikulkijan niin kuin välille, ja silloin ei välttämättä haluta tulla siihen niin kuin teidän pisteelle läsnä. Et vähän miettii sitä, että tosiaan on silloin läsnä niin kuin jokaisessa mielessä silleen, että on niin kuin valmis niin kuin kohtaamaan ja vastaanottamaan ne ihmiset siellä niin kuin tapahtumassa. Ja sitten jättää ehkä tämmöiset puhelimella tai istumiset, totta kai pitää olla istumamahdollisuus, että niin kuin voi vuorotellen istua, pitää niitä taukoja. Se on äärimmäisen tärkeää, että ei kukaan jaksa montaa tuntia siellä varmaan seistäkaan. Ja varsinkin, jos on jotain haasteita ja semmoisia, että ei pystykään seisomaan, niin se nyt on tietenkin aivan eri asia. Mutta että ottaa niin kuin huomioon sen, että on valmis niin kuin kohtaamaan niitä ihmisiä ja viestittää sen myös sitten ulospäin, niin se on ehkä se tärkein. Mennään sitten vähän siihen, että miten nyt sitten jäädä mieleen ja miten se jatkokontaktointi kannattaa hoitaa. Eli mieleen jäämistähän just auttaa, niin kuin on tullut nämä esitteet, esineet, muut mainosmateriaalit, käyntikortit, kaikki muut vastaavat auttaa sitä mieleen jäämistä. Ja se on hyvä pitää mielessä, kun tekee niitä materiaaleja, että kävijöillä olisi mahdollisuus niin kuin jättää tarvittaessa yhteystietonsa. Että jos tulee se fiilis, että hei, mäpäs haluan tietää tästä enemmän, että mulle vaikka saa jatkossa lähettää vaikka sähköpostin tai muun vastaavan, niin annetaan siihen mahdollisuus. Eli onko se sitten joku lomake, ihan fyysinen, mihin voi kirjoittaa, tai sitten joku, että mihin voi just jättää sen oman sähköpostiosoitteen, niin tämä on semmoinen asia, mikä kannattaa muistaa aina sitten siinä tapahtuman aikana, että on joku tapa, millä ihminen voi jättää jotkut omat yhteystietonsa, että yleensä se sitten on se sähköposti. Ja myös tietenkin se kokemus siellä paikan päällä, niin se, että se on just niin kuin on puhuttu, että se on se positiivinen, iloinen ja aito kohtaaminen, niin sehän auttaa jäämään tosi hyvin mieleen. Ja varsinkin, jos on ollut just aktiviteettia tai tekemistä, että toi oli se muuten, missä mä tein niin on tosi hyvä. Ja mahdollisesti sitten haluaa saada lisää tietoa siitä yhdistyksen toiminnasta. Saattaa tutustua kotona vaikka lisää sitten, jos siinä esitteessä, tai ainakin toivottavasti siinä on yhdistyksen tiedot, niin sitten pystyy tutustumaan vaikka sit kotona lisää siihen yhdistykseen vielä. Niin nämä on sellaisia asioita, mitä on niin kuin hyvä miettiä sitten, että miten niin kuin, ja mikä on sille teidän yhdistykselle just se myös taas niin kuin se luontaisin tapa, niin ottaa se jatkokontakti, että mikä on teidän toimintatapa esimerkiksi tämmöisissä tapahtumissa, että miten ihmiset voi omat yhteystietonsa jättää. Joo, no sitten semmoinen onnistunut messupiste, tapahtumapiste, niin siinähän kannattaa taas miettiä, että ei ole ihan semmoinen täysin valkoinen ehkä se paikka, että jotain värejä sinne kannattaa aina niin kuin ottaa.
tosi kätevää on, että jos yhdistyksillä on omat värit, jotkut brändivärit, niin nehän on sitten ne luontevin värivalinta sit sinne paikan päälle. Niillä voi korostaa pöytää, että onko se jotain liinaa tai joku semmoinen huivi, jonka laittaa vaikka myttyyn siihen kukkamaljakon tai jonkun esineen. Se voi olla myös joku värillinen, joku seinä tai joku yksityiskohta siinä. Niin ne antaa semmoisen, niin kuin, ne kiinnittää katsetta kanssa ja ovat semmoinen niin kuin pieni semmoinen väripilkku ja välähdys siellä niin kuin teidän pisteellä. Mutta sitten kannattaa siihen muistaa, että sitä pistettä ei niin kuin hukuta ihan täysin niihin väreihin, vaan että niitä käyttää nimenomaan vähän enemmän semmoisena tehosteena ja just väripilkkuina. Et toki jos on vaikka yhdistyksellä semmoinen logo, jossa on monta väriä, niin sehän on ihan hyvä ja ne pitää näkyäkin siinä just logossa tai jossain semmoisessa, mutta sitten miettii, että pystyykö sieltä logosta ehkä poimimaan semmoista 1, 2, maks 3 väriä, jotka hyödyntää sitten siinä niin kuin muussa esilläpanossa ja niin kuin tehosteessa. Ja niin kuin tosiaan se, että ei sekoita liian monta väriä. Se voi olla se joku semmoinen tehostejuttu, missä on ne monet värit, mutta sitten jos se koko paikka on semmoinen niin kuin väripläjäys, niin sieltä on sitten tosi hankala, vaikka jos laittaa jotain infopaperia tai materiaalia, niin ne on tosi hankala taas sitten niin kuin tavoittaa sieltä niin kuin tosi värikkäästä seinästä. Niin vähän miettiä sitten siinä, että harkiten käyttää sit niitä niin kuin värejä silleen, varsinkin jos on monta. Ja sitten tosiaan se toiminta on todella niin kuin suositeltava, että senhän ei todellakaan tarvitse olla joka kerta se niin kuin joku maalinteko tai joku semmoinen iso juttu siinä, vaan se voi olla just siinä pöydällä oleva lyhyt joku juttu tai pieni onnenpyörä tai arpa, arvuutus, joku semmoinen, niin se houkuttaa ihmisiä tulemaan siihen ja sitten on helppo lähteä keskustelemaan. Ja sitten tosiaan se varmaan ihan kaikista tärkein, että se on semmoinen niin kuin aito ja välittävä kohtaaminen. Ja niin kuin havaita sen, että onko se, niin kuin joka käy siinä, niin haluaako se nopeasti vai jonkun infon, haluaako se ehkä vähän syvällisempää tietoa. Ja sitten huomioi just sen, että on vaikka joku semmoinen istumismahdollisuus siinä, että ohikulkijakin ehkä on ihan kiitollinen, jos pääsee hetkeksi vaikka istahtamaan. Tai sitten jos on sellainen tunne, että okei, tässä tapahtuma aikana on todennäköistä, että tullaan keskustelemaan ehkä vähän, jos nyt ei pitkiä keskustelua, mutta ehkä kuitenkin vähän syvällisemmin, niin on joku vaikka korkeampi pöytä tai joku semmoinen, mihin on nojata, että vaikka et pääse istumaan, niin kun sä pääset nojaamaan, niin se jo vähän niin kuin rentouttaa sitä niin kuin oloa siinä. Ja sitten tee siitä semmoinen houkutteleva, miellyttävän näköinen ja oloinen, ja sitten just niin kuin sen teidän yhdistyksen kohderyhmälle siis sopiva. Että siinä on ihan turha tuoda niin kuin maailman hienoimpia juttuja esille, että jos ei se palvele sitten tavallaan sitä teidän niin kuin toimintaa, vaan se on, niin kuin kannattaa tosiaan miettiä, että mikä on semmoinen meidän kohderyhmää kiinnostava juttu. Niin se on niin kuin sellainen hyvä juttu, minkä sinne kannattaa ehkä ottaa mukaan. Joo, käydään sitten vielä vähän asioita tämän tapahtuman jälkeen, eli vielä vähän sitä jatkokontaktia, eli just niitä yhdistyksen tietoja, mistä ne olisi hyvä löytyä ja missä kaikkialla olisi hyvä näkyä. Ja myös miten luodaan QR-koodi, eli se liittyy hyvin vahvasti näihin materiaaleihin, niin käydään tämmöisiä asioita vielä tässä läpi. Eli niistä yhdistyksen tiedoista, niin olisi tosi tärkeää, että se yhdistyksestä oleva tieto tai teidän yhdistyksestä oleva tieto löytyy helposti ja monesta eri paikasta, jotta ihmiset löytäisivät sen, oli ne sitten vähän se niin kuin kanava mikä tahansa. Eli toivottavasti mahdollisesti on nettisivut. Sehän on tosi hyvä, koska ihmiset, tai ylipäätään, jos vaikka just kun puhuttiin, että vaikka saa diagnoosin, lähtee googlettaa, että onko vaikka jotain vertaistukea tai muuta vastaavaa, niin sitten yleensä ne nettisivuthan on ne, mitä kautta ihmiset lähtee niin etsiä sitä tietoa ehkä ensimmäisenä. Ja sitä kautta sitten voi tulla ne somet vastaan sieltä nettisivujen kautta esimerkiksi. Eli ne nettisivut on tosi hyvä. Sitten just ne somet ja yhteystiedot.
just nämä puhelimet, sähköpostit, yhteydenottolomakkeet, eli olisi niin kuin monta eri kanavaa, mitä kautta ihminen voi hakea lisää tietoa, mutta myös, että mitä kautta ihminen voi ottaa yhteyttä. Ja nykypäivänähän lähes kaikki on diginä, ja sen takia myös yhdistyksen olisi hyvä löytyä näistä erilaisista digitaalisista kanavista. Ja tämä tuo sen juuri, että yhä useampi ihminen löytää just teidän yhdistyksen luo. Ja silloinhan myös se uusien jäsenten hankinta saattaa helpottua, koska ihmiset tietää yhdistyksestä ja samalla myös sitten näkyvyys varmastikin kasvaa, jos niin kuin rupeaa kiinnittää tähän huomiota, että on se laaja se NS-kanavat, mitä kautta tiedot löytyy. Ja sitten, että missä kaikkialla nyt sitten olisi hyvä näkyä ja olla näkyvissä yhdistyksenä ja yhdistyksen tiedot, niin täytyy mainita hyvinvointialueet, eli just nämä sairaalat, terveyskeskukset, muut vastaavat laitokset, paikat, niin yleensähän siinä on, kun ihminen odottaa vaikka sairaalassa lääkäri vastaanottoa, niin siinähän on se käytävä yleensä, missä jonotetaan ja odotetaan, niin siinähän on yleensä tämmöiset esitetelineet, missä on erilaista materiaalia nimenomaan vaikka just siitä sairaudesta, niin siinähän on tosi hyvä sit olla niin kun esim. Se yhdistyksen esite, mainos, joku semmoinen, missä mitä voi niin kun sitten tutkailla siinä niin kun ootellessa. Ja tähän esimerkiksi esitteeseen on ihan superhyvä laittaa se QR-koodi, mikä vaikka sitten vie yhdistyksen nettisivuille, niin siihen etusivulle. Käydään tämä kohta läpi, että miten se QR-koodi sit voi luoda. Se on tosi helppo. Mutta se on hyvä siihen, että voi sen QR-koodin lukea siinä ootellessa ja sitten vaikka tallentaa puhelimeen sen nettisivuun ja palata vaikka sit kotona tarkemmin. Eli tosi kätevä tapa. No sitten täytyy mainita tietenkin taas kerran tämä sosiaalinen media, eli sehän tuo ihmisiä myös lähemmäs yhdistystä, sielläkin voi ottaa yhteyttä ja se lisää tosi paljon sitä näkyvyyttä, vuorovaikutusta ihmisten kanssa ja on ihan superhyvä kanava erilaisten tapahtumien markkinointiin tai ylipäätään yhdistyksestä markkinoimiseen, niin on tosi hyvä kanava toi sosiaalinen media, kuten myös sitten ne nettisivut. Ja esimerkiksi varmastikin, jos ihminen lähtee just googlettaa vaikka tietoa, tulee ne yhdistyksen nettisivut, niin että siellä on sitä tietoa vaikka siitä sairaudesta, niin yleensä toimii niin kuin semmoisena luotettavana tiedonlähteenä, että hei, tämä yhdistys on ja täällä on tätä tietoa, niin katsonpa niin kuin täältä. Ja toimii oikein hyvin. Ja esim. Niin kuin jäsenhankinta, onko siellä nettisivuilla semmoinen liity-lomake-tyyppinen lähde jäseneksi, liity jäseneksi, niin sekin myös siellä nettisivuilla mahdollinen yksi sivu. Ja täytyy sitten mainita myös tämä lähellä.fi-sivusto. Eli jos ei ole tästä kuullut, niin tämä on siis maksuton verkkopalvelu, jonne yhdistys vie omat tietonsa. Ja tämä kokoaa siis kaikkien järjestöjen yhdistysten tarjoaman tuen, toiminnan ja tapahtumat yhteen paikkaan. Ja tässä seuraavassa kaaviossa onkin sitten vähän tarkemmin tämä, että mikä tämä lähellä.fi on. Eli tämä toimii yhdistyksille vähän niin kuin semmoisena alustana, ilmoittaa yhdistyksen tiedot ja sitten siitä ne lähtee leviämään laajalle levitykselle moni eri kanavia sivustoihin, mitä tässä niin kuin näkyy. Eli on ihan tosi hyvä tapa niin kuin lähteä levittämään tietoa siitä yhdistyksestä viemällä ne tiedot tuonne lähellä.fi-sivustolle ja sitä kautta saada sitten myöskin sitä lisää näkyvyyttä yhdistykselle. Ja tässä sitten on vielä tämä QR-koodi, että miten luodaan se QR-koodi. Eli sehän tekeminen on siis ihan superhelppoa ja tosi nopea. Tähän on tosi paljon erilaisia sivustoja, mutta tässä esimerkissä nyt on käytetty bitly.comia. Tähän sivustolle tehdään tunnukset ja sen käyttäminen on sen jälkeen ilmasta, mutta rajoitteena sit on se, että voi tehdä 2 QR-koodia niin kuin kuukautta kohti, mutta jos vaikka tarvitsee tehdä QR-koodi siitä yhdistyksen vaikka nettisivujen etusivusta, niin sehän sitten toimii, että
kun sen kerran tekee, niin pistää johonkin talteen sen, niin sitä voi sitten käyttää vaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Eli ei se sinällään, en koe, että tämä on esim. Tässä haaste, että se on vain 2 QR-koodia kuukautta kohti, koska ei näitä QR-koodeja niin usein nyt tarvitse välttämättä kuitenkaan tehdä. Mutta kun tämän QR-koodi tehdään, niin sen voi tallentaa siis kuvana, ja silloin se on tosi helppo lisätä just kaikkiin eri materiaaleihin. Ja se on siis niinkin yksinkertainen, että tässä on laitettu taas kuvakaappaus siitä bitly.comin etusivulta ja käyt yksinkertaisesti lisäämässä sen nettisivun tähän kohtaan, mihin haluat menevän. Yleensähän se nyt on vaikka yhdistyksen niin kuin, tämä nettisivujen niin kuin etusivu, mutta tietenkin se voi olla myös joku muu, jos on joku haluaa vaikka tietoisesti viedä ihmisen just johonkin tiettyyn kohtaan omalla nettisivulla, niin sekin on mahdollista, mutta ehkä yleinen on se etusivu. Sitten vaan painetaan tuosta, että QR-koodi ilmaiseksi. Ja tässä kohdassa, jos ei ole tehnyt niitä tunnuksia, niin se pyytää ne tunnukset tekemään, ja sen jälkeen sitten se on mahdollista se QR-koodi saada. Ja tämä sivusto on siinä mielessä vähän kiva, että sitä pystyy sitten muokkaamaan esim. Tuon QR-koodin värejä, vähän sitä tyyliä, eli pikkasen pystyy muokkaamaan sitä ulkonäköä, että jos vaikka haluaa siitä QR-koodista oman yhdistyksen niin kuin värien mukaisen, niin se on niin kuin tällä sivustolla mahdollista tehdä. Ja tämä QR-koodihan yleensä tulee siis niihin fyysisiin materiaaleihin, eli just näihin lehtisiin, mainoksiin, muihin flyereihin vastaaviin, mutta tietenkin esimerkiksi jos tekee tämmöisen, niin kuin meilläkin nyt on tämä koulutus, niin tässä olisi vaikka lopussa sitten semmoinen, että mihin haluaa tuoda sen QR-koodin. Että ihmiset voi mennä vaikka yhdistyksen nettisivuille, niin tähänhän se voi tuoda, koska yleensä tämmöiset koulutukset, tietoiskut, muut vastaavat katsotaan koneelta, niin silloin se puhelin on vapaana ja sitten voi puhelimella lukea sen QR-koodin myös. Mutta on siis tosi simppeli, helppo, nopea tapa tehdä. Eli ei ole mikään vaikea. Taaskin ihan muutama napin painallus. Ja sitten mennäänkin meidän koulutuksen ihan loppupuolelle. Eli käydään vielä tiivistetysti läpi nyt kaikki tämä sisältö, mitä ollaan tähän mennessä nyt käyty läpi. Joo, eli ollaan tehty tämmöinen tosiaan palvelupolku, että mitenkä tämä koko prosessi, mitä ollaan nyt Heidin kanssa tässä koulutettu, niin mitenkä se tosiaan niin kuin lähti etenemään ja etenee ja mikä on sitten, niin kuin, että mihinkä se sitten niin tosiaan tapahtuman jälkeen sitten ei päädy, mutta mistä niin kuin sitten on helppo jatkaa. Niin tosiaan ennen tapahtumaa niin on se markkinointi ja mainonta. Tehdään niitä mainosmateriaaleja etukäteen, lehtisiä, mikä on se viesti, joka halutaan saada läpi niissä mainoksissa ja sitten myös miettiä sitä, että kun lähdetään tosiaan niihin tapahtumiin, että mitä halutaan siellä viestittää, mikä on se meidän niin kuin päätavoite ja pääpainopiste siellä. Sitten se ajoittaminen, milloin lähdetään niin kuin mainostamaan näitä tapahtumia jäsenille ja ehkä myös niin kuin ulkopuolisille. Ja mainostamisen eri kanavat. Eli siellä oli sosiaalinen media, omat nettisivut, mutta myös ne fyysiset mainostamiset sitten ympäri kaupunkia sellaisissa paikoissa, missä se todennäköisesti tavoittaa kohdehenkilöitä. Ja sitten oli paljon siitä saavutettavasta viestinnästä, että mitä kannattaa tai pitäisi ottaa huomioon, että se on saavutettavaa kaikissa materiaaleissa, joita sitten tuotetaan. Ja tekoälyn käyttöä, miten sitä käytetään ja varsinkin mihinkä sitä voi käyttää. Eli sehän on, vaikka se aluksi voi ollakin hyvin semmoinen vähän jännittävä ja pelottavakin asia, niin se on todella kätevä työkalu ja apu. Että se ei pidä tosiaan mieltää silleen, että se ottaisi tavallaan sen sinun työn pois sinulta, vaan että se on niin kuin apu tukea sitä sinun tekemistä ja työntekoa. Niin siihen on tosi paljon ollut tässä materiaalia ja vinkkejäkin sen käyttöön. Ja sitten tosiaan se messupaikka tai tapahtumapaikka, kun se tiedetään,
niin sitten sinne osaa varata ja suunnitella ne tarvittavat materiaalit ja se välineistö paikalle, että mitä sinne sitten tarvii. Ja sitten myös se, että miten sen paikan siellä ja sen tilan järjestelee, mitä kannattaa ottaa huomioon. Ja tässä oli ne oivat apuvälineet, ne näkyvyyden rappuset, että miten sitten se näkyvyys ja se saavutettavuus sit siellä itse paikan päällä semmoisessa niin kuin rakennetussa ja fyysisessä muodossa tapahtuu. Ja sitten myös etukäteen pohtii sen, että ketkä sinne lähtee paikan päälle. Ja että siellä on tosiaan henkilö silleen niin kuin informoitu ja tietoinen on siitä, niin kuin, miksi on sinne lähdetty ja mikä on se viesti, minkä sitten siellä paikan päällä haluaa viestittää. Kyllä, ja sitten tapahtuman aikana niin just vielä sitä viestintää ja vuorovaikutusta, eli miten kohdataan ihmisiä, että niille tulee se olo, että heitä on kuunneltu ja on oltu läsnä ja jää se oikeasti semmoinen kohdattu olo. Ja miten just jäädä mieleen se jatkokontakti, eli mitä asioita niin kuin siinä on hyvä ottaa huomioon, että millä tavalla niin saataisiin siihen ihminen saa teihin yhdistykseen yhteyttä tai sitten päinvastoin työ saatte siihen ihmiseen yhteyttä, että miten se kannattaa hoitaa ja millainen on just se onnistunut messupiste, että mitä asioita siinä nyt on otettu huomioon, että se tukee oikeasti sitä, että jää myös ihmisille sitten mieleen. Ja tapahtuman jälkeen, niin just ne yhdistyksen tiedot, että ne olisi ajantasaisesti kaikkialla, mahdollisimman monessa paikassa, missä vaan pystyy olemaan, ja nimenomaan myös digitaalisesti. Ja just tää lähellä.fi, ne hyvinvointialueet eli sairaalat ja muut vastaavat somet, nettisivut. Eli löytyisi monesta paikasta ne yhdistyksen tiedot, niin sitä kautta niin kuin yhä useampi ihminen löytää just sen teidän yhdistyksen. Ja tällä kuvalla me ollaan haluttu, nyt tai tällä infograafilla me ollaan haluttu havainnollistaa just nämä keskeiset toimenpiteet ennen tapahtumaa, sen aikana ja sen jälkeen, just että se tukee mahdollisimman hyvin sitä vaikuttavaa ja suunnitelmallista osallistumista. Ja sitten me ollaankin siinä pisteessä, että tässä on käytetty, tai tässä on ne lähteet, mitä me ollaan käytetty, ja haluan nuo 3 alinta tuolta varsinkin tuoda esille. Eli ne on erittäin hyviä verkkosivuja siihen, että jos haluaa nyt vielä lisää tietoa siitä saavutettavuudesta tai tutustua johonkin aiheeseen tarkemmin, niin oikein hyviä sivustoja siihen, että voi tutustua vielä tarkemmin näihin asioihin. Ja sitten ollaankin siinä pisteessä, että kiitetään, että te olette osallistunut, kuunnellut tämän koulutuksen ja oikein paljon kiitoksia. Kiitos myös minun puolesta ja toivottavasti tästä löytyy paljon apua ja hyötyä. Kyllä, ajatuksia ja ideoita ja myös semmoista tukea ja vinkkejä.